Ja tervetuloa takaisin Rinkelinmäelle. Ja tämä tuttu herra on ehtinyt täältä selostamosta jo jään pinnalle käymään, sillä palkintoseremonia. Hockey Night valitsi syyskauden parhaat pelaajat ja nyt jaamme palkinnot. MTV3 Hockey Nightin mielestä syyskauden paras hyökkäjä oli HPK:n Antti Miettinen ja palkinnot siis ojentaa T. Jutila. Ja Hockey Nightin mielestä syyskauden paras puolustaja oli Tapparan Mikko Luoma ja myöskin Luomalle lähtee kunniakirja, jota on sitten mukava jälkipolville esitellä. Eli Mikko Luoma, syyskauden paras puolustaja, Antti Miettinen, syyskauden paras hyökkäjä. Ja tässä ottelun erotuomarit tänään, päätuomarit Jukka Pakas tai tuomarit Jukka Pakaslahti, Kimmo Siipo ja linjatuomarit Tuomo Kärkkäinen ja Torkel Saarnio. Myös yksi muu muistaminen tässä tapahtui, se oli Petri Kaislehto, erotuomari, joka on viheltänyt 100 pääsarjaottelua SMK-ottelua ja siitä Arto-Ilmari Järvelä hänelle plakaati luovutti. Tässä joukkueiden maalivahdit tänään. Mika Pietilä HPK-maalissa ja kuten kuvaruutu kertoo, siirtyi Ilveksestä HPK:hon lokakuussa tällä kaudella ja pelannut HPK:ssa aiemminkin useammankin kauden, 3 kautta. Ja täällä sitten Tapparamaalissa maalilla tänään tärkeässä roolissa Tom Draper. Kultaa Tapparassa jo kaudella 87-88 ja Suomessa muut seurat Rauman Lukko ja Blues Espoosta, jossa Draper pelasi viime kaudella. Ja kausi meni osin syteen jollakin lailla Draperia, osin polvivaivojen takia, osin muiden syiden takia, mutta tällä kaudella Draper on ollut kovassa iskussa ja siitä kertoo se, että Draper on pelannut 6-0 peliä tällä kaudella. Tappara valmentaja Jukka Rautakorpi, joka on ollut hienoisen arvostelunkin kohteena, mutta mitä sanot Jutti tähän pelityyliasiaan? Niin, no niistä on aina montaa mieltä ja tietysti kun seuraan kärjessä, niin silloin tulee myös kritiikkiä, mutta kyllähän hommia hän on tehnyt todella hyvin joukkueen kanssa. Joo. Ja siinä sitten vastaavasti oli myöskin HPK:n päävalmentaja Jukka Jalonen, joka on tehnyt jatkosopimuksen HPK:n kanssa myöskin ensikaudeksi. Jalonen 3 edellistä kautta oli ulkomailla ja nyt hän on takaisin Suomessa, aiemmin valmentanut Ilvestä ja Lukkoa ja pelannut pääsarjaakin 2 ottelua muuten Jypissä 80-luvun puolivälissä, joten jäälläkin on käyty. Kiekko keskialueella molemmilta joukkueilta, avauskentälliset jäällä ja Mika Pietilä lähti kiekko. Miettinen jättää paluumuuttaja Tuulolalle ja keskellä täydessä vauhdissa Somervuori, jalat käy ja maisema vaihtuu. Hyvä jättö taakse Miettiselle. Miettinen haastaa puolustajan ja laukaus lähtee. Hiukan epäonnistuu, mutta jälleen osoitus siitä, että kuten Jutti tiedetään, Rinkelinmäellä kotijoukkue HPK lähtee alussa aikamoisella myllytyksellä. Kyllä ne aina brukkaa sillä lailla lähtee ja monta kertaa vastuu tulee tänne, että koittaa pyrkiä klaaraa vaan ensimmäisen 10 minuuttia sen kautta päästä mukaan, koska HPK on erittäin hyvä kotijoukko. HPK:lta kakkoskentällinen jäälle Määttänen nyt siinä keskusmiehenä ja se tulee Vladimir Vujtekille kiekko. Vujtek menettää ja Tappara kontraa nopeasti. Tappara vaihtanut Barkovin kentällisen jäälle. Barkov keskusmiehenä siinä tietysti totutusti ja laidoilla Marko Ojanen ja Jussi Tarvainen, puolustajat Grönvall ja Mäntylä tässä Tapparan kakkoskentällisessä. Ja nyt tulee jälleen HPK. Kiekko päätyy, Sebastian Sulkulu ja kiekon päätyyn. Draper tulee vastaan, ränniä pitkin sinne ja nopeasti lähtee Tappara omasta päädystä liikkeelle. Voimavalmentaja Jaakko Kaalajärvi kertoi ennen ottelun alkoa, että pitäisi kohkeet olla kunnossa, joten terävä lähtö kuin Lidyllä aikoinaan. Odotettavissa Tapparalta, eli vauhtia pitäisi olla ja jälleen tullaan. Erkki Rajamäki IFK:sta lähtöisin. Rajamäki on ollut myöskin Amerikan mantereella 1 kauden. Ja tullut nyt sitten HPK:hon hakemaan vauhtia ja vauhdikkaastihan tässä tosiaan mennään. Kiekko keskialueelle vain hetkeksi ja sitten puolustuksen kautta Markus Kankaanperä kuuluu kiekkosukua, jättää taakse. Sisak tulee, nuori tsekkipuolustaja pörkkää kiekon sulpaisee sen Rajamäelle. Rajamäen heitto päätyy, epäonnistuu, Tappara katkaisee nopeasti ja vauhdikkaasti mennään. Ja tilanne jatkuu tästä ja pitkään tulee. Arto Kuki, joka on tehnyt Tapparan kanssa muuten jatkosopimuksen. Tärkeä mies Kuki, vähän näkymättömässä roolissa. Mäkinen painaa, hänet otetaan kuitenkin vauhti pois. Mäkinen ei kiekkoa pääse karvaamaan. Ja sitten Mäkinen, joka kuuluu tähän sarjaan. Jyrkät olkapäät ja isot kämmenet. Paksia syötyä, on tullut paksia syötyä. Kurvaa vaihtoon. Kiekko keskialueella, Tappara nopeasti vastaiskuun. Kahdella kahta vastaan, Hassinen on siinä. Ja hänelle tarjoillaan. Hassinen ei kuitenkaan tässä tilanteessa pysty kiekkoa maaliin saakka jatkamaan. Kiekko pysyy Tapparalla, Hassinen nopeat kädet, laukaus lähtee. Edessä on Olli Sillanpää maila. Kiekko pysyy kuitenkin Tapparalla. Ojanen päätää vahvasti ja hirvittävä vauhti tässä ottelussa on. Ja jäähyjäkin täällä joku vähän jo odottelee niitä ja tulee sitten heitto sinne keskialueelle.
Tuosta Tarvainen lyö kiekkoa kohti HPK päätyä. Jälleen uudestaan HPK omasta päästä liikkeelle ja pitkää pätkää mennään ilman vaihtoa, ilman katkoa. Peltonen, Kimmo Peltonen kiekko päätyy. Välivaara sitten Luoma ja Luoma laitaa pitkin keskialueelle. Ja nyt tilanne hetkeksi rauhoittuu. Tuulola, joka pelasi viimeksi 10 vuotta sitten HPK:ssa, sitten 8 muualla. Ja nyt tulee sitten ottelun ensimmäinen pelikatko. 3:15 ehti kulua. Kyllä joo, ja niin kuin nähtiin, niin molemmilla on kyllä vauhtia todella hyvin koneistossa. Ja molemmat on ollut valmiina heti tähän peliin. Pelin alkuun, että tosiaan 3:15 tulee eka katko, niin se lupaa hyvää tälle illalle. Tässä Antti mietti sen taidon näytettä jo tähän alkuun, mutta pyyhkäisee vähän ohi sitten lopuksi. Joo, mutta hieno kiekonhallinta kaverilta, ketä kaikkia. Parkko vääntää vahvasti aloituksessa, Pietilä tulee sieltä mailallaan väliin. Kiekko pysyy kuitenkin Parkovilla, ja syöttö tulee siihen. Paukaus kuitenkin estetään, Tuulola ottaa miehen. Takaa tulee Marko Ojanen. Tämä Ojanen Parkko on kyllä kovassa virheessä oleva parivaiheessa sekin. Sitten keskeltä tulee HPK. Miettinen jälleen siellä. Ja mukana myöskin Nedved mukana, ja HPK menettää. Tappara iskee nopeasti vastaan. Tarvainen rannelaukaus lähtee, ja siinä ei turhia viritellä. Se lähtee terävästi jatkosta kuitenkin peli katkaisi. Joo, kyllä Tarvaisen Jussi on myös semmoinen hyökkä, että iso kokoinen, erittäin hyvä kädet ja oma erittäin hyvän laukauksen, niin näitä laukauksia pitää justiin tulla. Mutta täytyy muistaa, että nyt siellä kaksi kuumaa maalivahtia myös tolppien välissä. Herra Pietilä ja Draperi, ja he tulee kanssa näyttämään tänään huikeet torjuntoja. Tarvainen viime kaudella playoffien parhaaksi pelaajaksi valittiin, joten mies on kyllä vaarallinen, kun paikka tulee. Alkukausi ei ehkä ollut aivan paras mahdollinen, mutta koko ajan on mies päässyt paremmin vauhtiin ja tehoja on myöskin tullut sitä mukaan. Monta kertaa se on semmoinen, että vähän mitä isompi kaveri, ja tietysti vähän kokeneempi kaveri, niin tarvii vähän kierroksia alle, että lähtee taas tämä homma niin semmoiseen formaattiin, koska kyllä nykypäivänä nämä pojat harjoittelee niin paljon, että se on sitten ei välttämättä heti irtoa niin hyvin kauden alussa, mutta sitten kun tulee näitä kierroksia lisää, niin alkaa homma käymään. Arto Kuki aloittajaksi Tappara-pelaajista. Vastaan tulee Pasi Määttänen, joka pelaa ehkä uransa parasta kautta, ainakin tehopisteiden valossa. Kovat ovat olleet Määttäselle tehot, ja maajoukkuekin on kutsunut, pääsi mukaan Baltika-turnaukseen. Nyt Määttäsen ketju hienoisissa vaikeuksissa, mutta sitten löytyy toiselta puolelta Wojtek, ja taitavasti tämä tulee, tämä Wojtek, mutta paitsi jo viheletään. Yleisö, jotta täällä Rinkelinmäellä on kyllä sali täynnä, on vähän toista mieltä. Niin, tuossa oli Määttäsen Pasi Polkas kyllä erittäin hyvin tuosta keskeltä pystyy. Tuossa toi muitakin on sitten pienen Jonni Myyrän siihen eteen, niin olisi saatettu nähdä jopa läpiajo, mutta muitakin varmaan. Tässä nähdään, kun Määttänen polkee todella kovaa keskeltä. Ja nyt kun tuossa olisi pannut läty tuohon, niin yksin läpihän toi Määttänen olisi tuossa ollut. Täältähän tämä peli on niin pirun helppoa. Täältä tämä on helppoa. Aloituksesta kiekko HPK:lle. Vladimir Wojtek siis äsken siinä. Lähellä jo tehdä pahojaan. Kiekko HPK on päätyyn. Sisak avaa pitkällä sinne keskialueelle. Vähän semmoisen pukattavan, mutta Tapparan puolustus katkaa. Jälleen Sisakille uudestaan. Sisak laitaan toiselle puolelle. Ja Sisak, joka siis pelaa tässä HPK-ketjussa, jossa edessä Rajamäki Harder, numerolla 21. Näitä kannattaa seurata. Tulee kuitenkin kiekko Geenikille. Kasper Geenik harhauttelee, hakee vetopaikkaa. Ja sitten siellä on maalin edessä jo Mike Harder, mutta tulee vähän lusikka puolelle ja Harder ei pääse tästä suupaisemaan kohti maalia. Harder siis 28-vuotias pelaa toista ottelua HPK:ssa, todellinen AHL-veteraani, 270 peliä AHL:ssä pelannut tämä Harder, joka oli syksyllä tulossa TPS:ään, mutta polvi leikkaus esti sen. Nyt mies on sitten kunnossa leikkauksen jäljiltä ja on HPK:ssa, kun tulee Ojanen röyhkeästi. Hyvin peittää Peltonen Ojasen laukauksen, mutta jälleen osoitus siitä, että Marko Ojanen on kovassa iskussa. Ojanenkin kuuluu siihen sarjaan, joka on tehnyt Tapparan kanssa jatkosopimuksen 2-vuotisen. Ja Marko, katsokaa veteraania, hyvin pysyy kiekko lavassa. Siinä on kenties kynttilää käytetty. Joo, kyllä Sasa Barkovi on semmoinen kaveri, että on noin iso kokonen ja noin uskomattoman käde kyllä, että niitä aika harva saa tommosia lahjoja, mutta ne on Sassalle osunut. Pietilä puuttuu peliin, keskialueelle Tappara katkoo, Williams, joka on ollut tehoreidissä, upeasti pelataan paikkaa ja noista tulee vielä, mutta tällä kertaa ei onnistu. Hyvin pelattiin paikka siinä, Jaakko, ei se on Esa Pirnes, joka oli paikassa, ja sitten tulee jo HPK ja Somervuori loistelee ja siitä lähtee laukaus, Draper torjuu ja sitten on viirupaidalla kädet ylhäällä, pelikatko, vauhdikkaasti jutin päädystä päätyy. Kyllä nähdään vaan aika hienoa hokia, tuossa Pirnes tekee hyvä harhautuksen ja nostaa hyvin, mutta Pietilä on erittäin hyvin ulkona ja tuohon olkapäähän.
olkapäähän osuu sitten, että nähdään kyllä tapahtuu ainakin tässä alussa niin koko ajan. Nähdään hyvää hokia. Ja tässä voittajaveto 3 ja 4. Voitte, hyvät katsojat, veikata toisen ja kolmannen erän viimeisen maalin tekijä. Tässä sitä listaa sieltä poimimaan. Täytyy sanoa, että kova on lista ja paljon on tehopistettä tullut, joten vaikea varmasti valita. Nyt tulee ottelun ensimmäinen rangaistus estämistä, näyttää Jukka Pakaslahti. Kun avauserä on pelattu 6-17 ja se tulee tästä tilanteesta. Tai se tuli edellisestä. Se tuli edellisestä tilanteesta kyllä ja se tulee Tapparan pelaajalle puolustaja Miska Kangasniemi. Joo, ja nyt nähdään HPK ylivoimaa, että HPK on tehnyt ylivoimalla kanssa suhkat hyvin tehoja ja ennen kaikkea se, että HPK on tehnyt niitä maaleja tässä liigassa tähän mennessä, että siellä löytyy tulivoimaa sulku alta viivasta ja siitä jakoja ja muitakin kumppanit jäällä. Kangasniemi 2 minuuttia estäminen ja HPK:lta 1 ylivoimaa liikkeelle. Ja kun oikein tarkalleen tuota ylivoimatehokkuutta juuri katsotaan, niin Tappara on liigan tämän hetken tehokkain ylivoimajoukkue. Ei paljon HPK jäljessä, HPK on 4. tehokkain joukkue. Prosenttieroja kyllä on. Tapparalla on 23,49, HPK:lla 17,22. Mutta joka tapauksessa reppu on heilunut HPK:kin ylivoiman aikana. Tappara kuitenkin purkaa ja purkaa aina Pietilälle asti. HPK hakee vaihtoa, ei vaihda vielä. Siellä on Vuittek jäällä. Sitten alhaalta hakee kiekkoa Sebastian Sulku, joka avaa laitaan Määttäselle. Määttänen sinne ristikulmaan. Kuitenkin tietysti myöskin jäällä. Röömä oli voimakas taklaus. Sitten tulee pienempi mies Mäntylä, mutta hänkin taklaa. Saako HPK rauhoitettua? Ei saa. Laitaan pakkia sieltä viivaltaan, mutta väliin tulee Draper. Ja sitten pientä asiaan kuuluvaa hämäläistä seurustelua. Ja tässä nähdään tämä rangaistustilanne. No. Sanoisin, että jos se tuosta tulee, niin kevyesti tuli, mutta Niitä tulee ja menee ja tuomarit nyt viesi tänne ja nyt Kerho jatkaa YV:tä vielä ainakin 1-0-9, elleivät tee maalia. Ja kiekko jälleen HPK päätyy. Kangasniemen rangaistusta minuutti jäljellä. HPK on vaihtanut ylivoimaansa nyt Miettisen kentällisen, jota ei pitkä syöttö tavoita. Sitten tulee pelikatko ja aloitus tuodaan HPK on päätyyn. Arto Kuki tärkeässä roolissa alivoimapelaajana muun muassa. Kyllä, ja muutenkin Kukinaritsi niin tekee paljon sellaista duunia, joka ei välttämättä näy tuo tilastossa. Eli tekee paljon fyysistä pelaamista, on joukkueelle kyllä todella tärkeä pelaaja. Aloituksesta kiekko Kimmo Peltoselle, ja Peltonen pyöräyttää ja lähtee nostamaan HPK ylivoimaa. 45 sekuntia rangaistusta jäljellä, laitaan Sommervuorelle, joka on täällä Hämeenlinnassa löytänyt uralleen melkoisen piristysruiskeen. Sommervuore ei kuitenkaan kiekkoon otetta saa. Sitten tulee jatkossa Miettinen, joka taklaa voimakkaasti Tappara pelaajaa, mutta siinä ei mitään väärää ollut pelitilanne homma ja homma jatkuu siellä kulmassa. Nyt tulee sitten takaa, tömpsähtää ja mitä siellä seuraa siitä, katsotaanpa. Joka tapauksessa jää tulee, Siipon käsi on ylhäällä, aivan tuosta ei, kuvakulmasta ei selvää saanut, kuinka pahalle se näytti, ehkä hidasti tuolta kertoa. No Mäntylä tulee saamaan laitataklauksesta varmaan laitataklaus on syy, ei taitaa olla väkivaltaisuus. Tuukka Mäntylä 2 minuuttia, katsotaanpa tässä miltä tämä näyttää. Se on Sommervuori tässä tilanteessa, sitten tässä tulee Tuukka Mäntylä. Siinä on Miettinen justiin sen verran irti laidasta, että justiin ei varmaan oottanut tuota ja notkataan sitten siihen. Ja nyt HPK:lla on 30 sekuntia aikaa pelata 5-3 YV:t. 2 minuutin rangaistus Mäntylälle 5-3 vastaan HPK:lla siis. Ja Teemu Aalto, joka on tehnyt hyvin pisteitä viivalta, jättää sinne. Ja HPK ylivoima alkaa pyöriä 5-3 vastaan, siis pelataan vielä 15 sekuntia ainakin. Nedvedille kiekko sinne laitaan. Ei se ole Nedved, vaan se on tietysti Kuharczyk, joka pyörittää siellä laidassa. Sitten Määttänen, Ojanen on siinä Tappara pelaajista ja nyt tulee paikka. Jälleen Kuharczykilla paikka ja Draper jatkotilanteessa sitten hanska päälle. Kyllähän tuossa nähtiin niin. Myös toikin asia, että siellä Tapparalta kokeneemmat kaverit oli tässä kohtaa jäällä. Elikkä Ojanen, Parkov ja Grönvallin Janne ja pojan palasikoja hyvän tiiviin kolmikon. Kerho liikutti kyllä kiekkoon, mutta pikkasen ehkä nopeammin olisi tarvitsen lätty liikkeelle ja sitten ratkaisuja. 3 sekuntia vielä Kangasniemen rangaistusta ja Mäntylällä 1.33 jäljellä. Hetki vielä 5-3 vastaan, Kimmo Peltonen toiselle puolelle ja sieltä lähtee Tuulolan laukaus. Se menee kuitenkin ohi, kiekko pysyy sitkeästi Tapparalla, nyt on HPK:lta. Ei vaan tietysti Tapparalta Kangasniemi jäällä, HPK vielä 5-4 vastaan Sommervuori. Pysäyttää suoraan kiekon Mäkiselle. Mäkinen
tuuppaa sen kohti HPK päätyä. Rangaistusta jäljellä vielä minuutti. Ja sitten taistelee Somervuori tiukasti siellä. Somervuori, joka nuorten maailmanmestarina pelasi ketjussa silloin Jokinen, Hagman ja Somervuori oli ketjun nimi. Ja Somervuorikin MM-kisoissa, 98 nuorten kisoissa, siis All Stars -viisikossa, joten mieheltä odotetaan paljon ja odotettiin, ja nyt on sitten täältä vähän uusi kevät löytynyt Hämeenlinnasta. Sebastian Sulku, Jokereissa kaudella 93-94 ja Kalpassa ja Tutossa lisäksi pelannut, ja hän on puolustajien maalipörssin ykkönen, 12 maalia, mutta ei lähde HPK:n ylivoima tästä kuntoon. Tappara pelaa hyvin ja 20 sekuntia jäljellä. Joo, siinä on kyllä vähän vaikeuksia ollut päästä niin kuin tekemästä niin kuin ylivoima, mitä varmaan reineissä on pelattu, ja sisään vielä on ollut yksi ongelma tähän alkuun, mutta todetaan sitten, jos kaveri pelaa alivoimalla jatkuvasti, niin kyllä sekin kuluttaa ja rasittaa sitä kaveria. Hetken kuluttaa molemmat joukkueet täysilukuiset. Kiekko voimakkaasti Tappara päätyy. Ja sitten Tappara tulee saman tien, tulee sieltä jäähuaitosta Mäntylä, ja Mäntylälle kiekko. Mäntylä pelaa maalin eteen. Liukas liikkeelle sinne Pirnekselle. Pirnes kaatuu omia oikojaan. Takaisin Pirnekselle kiekko. Tappara saa pidettyä HPK:n alueella kiekkoa. Ja hyvin painitaan siellä kulmauksessa. Täällähän Tappara on vahva näissä kulmissa. Kyllä sen osaa tämän homman myöskin HPK, kun tulee keskeltä Jarkko Savijoki, joka on näitä perus HPK-laisia. Nyt on paikka nelosketjulla Savijoilla. Savijoki pelasi viime kaudella Saksassa. On pelannut pitkään sitä ennen HPK:ssa myöskin liikaa. Jokipojissa aikoinaan pelannut ja reippaan riveissä. Määttänen keskialueella vähän onnekkaastikin kiekko, ja sitten takaisin Määttäselle, jolla tuntuu tänään putki mukavasti liikkuvan. Sitten kiekko lipsahtaa keskialueen puolelle. Määttänen kuitenkin kurvailee edelleen. Toiselle puolelle hyvin löytää Sisakin, ja Sisak kulmaan, ja sinne perään Kuharczyk. Tulee myöskin Grönvall tapparapuolustaja. Janne Ojanen on tullut kentälle sinne jäälle, ja nyt tulee paikka siihen eteen Vladimir Vuittekille, mutta vähän pyörähtää kiekkoa lavasta, ja Vuittekin veto menee ohi. Vuittek pitää kuitenkin kiekkoa. Kuitenkin joka kolmeen otteeseen yritti NHL:ssä, mutta oikein ura ei siellä auennut. Ja sitten pelasi viimeiset kolme kautta oikeastaan tsekeissä. Ja niin kuin tiedetään, S:ssä kaudella 96-97 teki kovaa jälkeä. Ja pistepörssin SM-liigan tämänhetkinen kärkinimi, Vladimir Vuittek, 29-vuotias. Ja nyt hiukan rauhoitetaan Tuulola kolme jäljistä kautta Brynäsissä, Ruotsissa. Jokereissa menestystä myöskin. Sitten Rauman Lukossa. Tuulola toiselle puolelle. Mutta syöttö ei tavoita omia, ja näin Tappara iskee keskialueella. Tyhjää tilaa, ja sieltä tullaan vauhdilla. Kangasniemi tulee ja syöttää hyvin, löytää Barkovin. Barkovilta kiekko katoaa, ja sitten kiekko Somervuorelle, joka on yksin kahta Tappara-pelaajaa vastaan. Mukaan tulee kuitenkin Miettinen laidasta röyhkeästi, ja Miettinen ja nostaa siitä Draperin. Menikö se olkapään yli? Vähän yli, mutta osoitus jälleen siitä, että tämä mies, ei, häntä ei ole turhaan kehuttu. Nyt on pikku tauon paikka. Hämeenlinnassa tarkenee vähän vähemmissäkin vaatteissa. Mennään taas takaisin tähän ensimmäiseen erään, jota on pelattu 12 minuuttia hetken kuluttua. HPK Tappara, homman nimi. Ja sitten joku ei vielä tiedä, 0-0, ja nyt tulee viivalta kutia. Draper torjuu eteensä, jatkajana on edessä, mutta ei saa nostettua ohi Draperin, yli Draperin. Hyvin tulee siihen Mike Harder -tilanteeseen ja hakee ensimmäistä liigamaaliaan, mutta kyllä Draper näyttää myöskin sen, että tämä homma hoituu. Kyllä, ja siinä antoi varmaan omasta mielestä vähän helpon reboundin, mutta hyvin pääsi ylös ja pystyi seuraamaan sen tilanteen läpi. Ja Harri, joka vaikutti toi, kun se kiekko pomppi eli siinä koko ajan, ei päässyt oikein kunnolla chippaista sinne ylös, minne varmaan halusi. Savijoki aloittajaksi HPK-pelaajista. Hänet kaadetaan aloituksen jälkeen, ja sitten kaadetaan Tappara-pelaaja. Siitä tulee HPK-pelaajalle rangaistus. 12-10, Pakaslahti ja Siipo molemmat näyttivät rangaistusta. Ja rangaistusaitioon lähtee HPK-pelaaja 26, Janne Laakkonen. Joo, nämä on niitä vähän semmosia, sanotaan, että kukaan ei varmaan tahalleen tee sitä, mutta nämä on niin kuin sarjassa vähän niin kuin hölmöjä jäähyjä, kun otetaan tuolla hyökkäysalueella, koska kumminkin oma maali on pitkä matka. Laakkonen, joka on tulokkaiden pistepörssissä aika korkealla, 19-vuotias Laakkonen, yksi maali, 8 maalisyöttöä tehnyt HPK-paidassa, ja viime kaudella Kalpan
parhaita miehiä, kun pelattiin Mestiksen karsintasarjaa. Ja nyt sitten Hämeenlinna saa tämmössä uralleen lisänostetta. Ja nyt nähdään tätä tämän hetken liigan tehokkainta ylivoimapeliä. Ei nyt aivan vielä nähdä, mutta joka tapauksessa siis Tappara tehokkainen ylivoimalla tällä hetkellä liigassa. Niin kuin äsken todettiin, ylivoimaprosentti 23,49. 39 ylivoimamaalia tehnyt Tappara, Ojanen, maestro Ojanen. Jos Helminen on maestro Ilveksessä, niin Ojanen on Tapparassa siihen neljön keskelle Hassiselle, mutta tulee vähän pieneen paikkaan sitten Ojanen. Ja nyt on kiire laidassa. Ojanen kuitenkin rauhoittaa hyvin ja löytää sieltä Hassisen. Ja siitä lähtee suoraan syötystä laukaus, mutta kaikki lasketaan. Luvalla sanoen laukaus, joka epäonnistui, mutta se oli kuitenkin hyvin pelattu tilanne. Ja sieltä se menee jäätä pitkin Mika Pietilän längistä maaliin. Kyllä, ja nämä niin todella pienessä kiinni, että tuossa tuulolla menee maila poikki ja ai se muuttuu Määttäsestä suuntaan vielä, ilman koska toi Pietilä oli vähän ihmeissään. Se osuu Määttäsen luistimeen vielä ja siitä menee five holeen längistä, että semmonen harmittava kiekko maalivahdin, mutta tosiaan tuulolta meni maila poikki. Ja silloin niin Ojasen Janne rauhoitti todella hienosti tuon pelin ja ne pystyvät rakentamaan tuon tilanteen. Ja tuossa Hasa ampuu, osuu Määttäsen luistimeen ja siitä livahtaa ilkeästi jalkojen välistä. Että toi on maalivarille kyllä paha, kun se muuttaa suuntaan tuossa matkalla. Ja jälleen tämä parivaljakko tai tutkapari, mitä nyt halutaan käyttää näistä. Eli Ojanen Hassinen asialla, ja kun puhuttiin tässä ennen ottelun alkua. Eli Ojanen Hassinen, Miettinen Somervuori, niin Ojanen Hassinen johtaa nyt kaksintaistelua 1-0. Hassisen maaliin siis syöttäjäksi Janne Ojanen ja ylivoimamaali. Tappara johtaa 1-0. Avauserä oli pelattu 12.55. Niin kuin tuossakin nähdään, kun pienestään kiinni, että HPK sai pelata tovi jopa 5-3 vastaan ja ei siinä natsannut. Ja sitten kaverilla oli YV:stä niin kuin heti niin kuin ei nyt sinänsä mikään jäätävä kuvio, mutta kummiin tehokkaampi. Ja ne pienet asiat ratkaisee ylivoimassa todella paljon. Kukki pyöräyttää taaksepäin Ulbeck Kalpasta, pari vuotta sitten vaihtokaupassa tullut Ulbeck. Pelasi viime kaudella hyvin, 9 maalia ja 10 maalisyöttöä, pääsi myöskin maajoukkueen mukaan. Ja se kertoo aina siitä, että kehitystä on tapahtunut. Ja nyt tulee Ulbeck jälleen hyvällä liikkeellä ja kiertää Markus Kankaanperää. Kankaanperä ottaa kuitenkin miehen ja sitten tulee hyvä syöttö vielä Mäkiseltä sinne maalin eteen. Jatkaja ei ole Kasper Keenik, pienikokoinen Keenik, mutta vikkelästi käyvät jalat Keenikiltä. Vähän isompi Kuki ottaa häntä. Keenik pitää kuitenkin kiekkoa ja painaa loppuun asti. Velipoika Max pelaa myöskin HPK:ssa, joten kiekko veri virtaa suonissa. Virtaa. Ja peli katko. Mut kyllä. Niin, katsotaan niin tässä nähdään tuo tuski tuulolla tuo ilman mailaa tuo nurkassa ja nyt Janne syöttää tuohon Hassinen ampuu ja harmittavasti osuu tuohon Määttäsen luistimeen. Se on molarille kyllä todella ikävä homma, mutta niin kuin sanottu, niin jollet se ammu, niin mitään ei kyllä tapahdu. Maalia kohti. Kyllä. Maalia kohti. Pietilä vastaan omalta maaliltaan kiekkoa. 14.20 avauserää pelattu. Voimakas taklaus. Venäläinen jättää Pirnekselle tuulolla häärää. Sitten on Jeff Williams, myöskin Tappara hyökkäistä ja Määttäselle kiekko. Määttänen nopeasti Vuitekille. Vuitek hiukan aikailee. Ja sieltä tulee Tapparan mies ja kovasti käyvät laidat ryskyvät, kun Tappara tulee jälleen vahvasti siihen maalin eteen. Ja HPK-puolustuksella pieniä vaikeuksia pitää tätä kentälistä, jossa siis Jeff Williams ja Pirnes ja Venäläinen. Ja jälleen paha kiekon menetys. Sitten Peltonen tulee takaa ja nostaa sen päätyyn. Kimmo Peltonen, HPK-kapteeni, pelastaa tilanteen. Tässä tulee pitkä kiekko. Siinä oli todella hyvä karvaus. Williams, Pirnes ja Venäläinen. Todella hyvä karvaus. Ja sitten Venäläinen saa kiekoja tuossa ja kaksi kaveria maalissa vapaana, mutta niin kuin harmittavasti lähtee sitten jalat alta eikä pääse syöttää siitä. Siinä oli hyvä suoritus pojilta. Sebastian Sulku seuraa katsella. Sulku, joka kärsi viime kaudella olkavammoista, kun Antti Miettinen vaihdetaan aloituksesta. Sieltä tulee Dedek Nedved aloitukseen ja kiekko Miettiselle. Miettinen rohkeasti komeetta, jota monet olisivat odottaneet kyllä jopa Salt Lake City -joukkueeseen, mutta Aravirta tekee valinnat ja muut spekuleeraavat. Miettinen koskee mailallaan kiekkoon, kiekko aina Draperille asti. 53 NHL-ottelulla Draperillä takana ja keskeltä löytyy täydestä vauhdista Hassinen. Sitten HPK rikkoo, Aalto lyö kiekon aina Tappara päätyyn asti. Pitkää kiekkoa ei kuitenkaan tule. Grönvall, pitkä avaus toiselle puolelle Hassiselle. Ja Hassisen kädet käyvät nopeasti, mutta yhtä vikkelä on myöskin Keenik, joka tuntuu olevan hänkin tänään iloisella pelipäällä. Kiekon menetys sitten kuitenkin ja Tuukka Mäkelä lyö
HPK puolustaa sitä kiekko jälleen Tapparan päätyy. Tappara pitkällä avauksella hakee Tarvaista sieltä välistä, mutta ei löydy. Ja kiekko tulee HPK:lle tänne päätyyn. Laittaa pitkin voimakkaasti. Tuukka Mäntylä on Tappara puolustajista vastassa. Hyvä jättö taakse. Hyvin pelaa Varkovi. Kyllä täytyy sanoa, että Varkovi on iskussa. Ja nyt tulee rangaistus ja se tulee HPK-pelaajille. Mäntylä ottaa kiekon. Joo, ja sille toiselle puolelle. Rangaistus tulossa siis HPK:lle. Ja nyt Tappara pelaa rauhallisesti oman maalin takaa. Grönvall Ojanen takaisin Grönvallille. Ja Grönvall pyörittelee, häntä ahdistaa siinä. HPK hyökkäys. Harder ja sitten kiekko päätyy. Ja nyt tulee sitten pelikatko ja tästä tulee tämä rangaistus täytäntöön. Se on koukkaaminen. Näyttää Jukka Pakaslahti rangaistuksen syy. 16.23 on pelattu. Siinä pantiin yläkäteen, pantiin koukku Mäkisen Marko, anteeksi, Ojasen Marko oli justiin vetämässä. Tässä nähdään, ne on kutilähdessä yläkäteen, osuu suoraan toi mailla ja sen ei tarvitse kova olla, kun sitä lähtee vaan väärä kaveri sen sisään, mutta kumminkin nyt on Tapparalla ylivoima. Niin, tämä on Kasper Keeni, joka tänne menee loppujen lopuksi, mutta joka tapauksessa Tapparan ylivoima ja jälleen heilattaa verkon tötterölle. Niin, mitä me sanottiin, että se ylivoima on kohtuullisen tehokasta, mutta että näin tehokasta, niin tätä sietää katsella. Rangaistusta ehti kulua muutama sekunti, 5 sekuntia, kun syyskauden puolustaja Mikko Luoma. Kyllähän tämä on näitä sentteripeliä, niin kuin Keski-Selmerikin sanoi, että aloitus on todella tärkeä. Luoma tulee tuohon lähelle ja vetää ranteet lukkoon taas ja siellä ne verkot heiluu ja valot vilkkuu. Kyllä tuo aloitus on todella tärkeä asia, niin kuin nähtiin, Luoma pääsi hyvin kävelee. Kaveri on todellisessa nousussa, hyvällä itseluottamuksella, erittäin hyvä laukaus. Menee just tuosta kainalosta, tosi paha maalivahdille. Ja tämän voisi lainausmerkissä sanoa, että se menee vähän niin kuin aloittajan piikkiin. Niin, sinne se menee niin kuin lintupesään, sanoo keskushyökkäjä Ronno Järvelä yleensä näissä tilanteissa. Tappara johtaa 2-0, Mikko Luoma ylivoimamaalin tekijänä. Avauserässä, kun avauserä oli pelattu 16.27, taidokkaasti sinne yläkulmaan. Ja kotihallissaan pelaava HPK, joka aloitti tämän ottelun ensimmäisen vaihdon, 2-3 ensimmäistä vaihtoa todella kovalla liikkeellä, on nyt sitten pienessä puristuksessa. 0-2 tappioasema kotihallissa. Ja Tappara vääntää edelleen vahvasti. Sitten HPK ottaa kulmauksesta kiekon ja tulee 3-2 vastaan hetken aikaa. Tuulolla pysäyttää kiekko viivalle Somervuori. Somervuori kohti maalia ja kiekko nousee sinne korkeuksiin. Ämälinna vaasi-yleisö vaatii rangaistusta siellä Tappara-pelaajille. Mitään ei tästä tilanteesta tule. Sisak hakee Nedvediä, mutta ei onnistu. Ja näin Tappara lähtee jälleen omasta päästä liikkeelle. Ja täytyy sanoa, että kyllä Tapparalla tämä kiekko liikkuu tällä hetkellä aika mukavan näköisesti. Se täytyy toki tunnustaa. Kyllä se liikkuu, mutta hän molemmat on palannut erittäin vaurikasta ja hyvää peliä. Tässä nähtiin tuo Janne Ojanen vielä 100-0 Luoma, saa kiekon tästä näin vetää. Todella hyvän rannen laukauksen. Ja mitä se Jari sanoi? Läheltä ylös, läheltä kainaloon ja ne on pahoja maalivahdeja. Ja Janne Ojanen jo toinen syöttöpiste tässä ottelussa. Ja mitä ne sanoo, että Ojanen olisi myöskin kuulunut joidenkin mielestä, aika monenkin mielestä, Salt Lake Cityn kisajoukkueeseen, mutta muut miehet tekevät päätöksiä. Kiekko keskialueella. Vajaat kaksi minuuttia jäljellä, kun Williams tulee siihen maalin eteen. Tulee todella vapaasti jälleen täältä kulmasta, nousee viime hetkellä kuitenkin HPK-pelaaja väliin. Sitten Kankaanperä nostaa HPK-hyökkäystä, heitto sinne maalin eteen, mutta nämä eivät Draperilta mene, eivätkä lipsu. Ja tästä tulee pelikatko. Tässä nähdään vielä Jeff Williamsin nousu, röyhkeä nousu. Jäässä makava HPK-pakki pystyy estämään. Pelattiin erittäin hyvin. Hyvin tuo tilanne, mutta Kumijula näytti todella vauhdikasta ja hyvää jääkiekkoa tässä ekassa edessä. Kyllä molemmilla tuo putki kulkee. Tänään pelataan myöskin toinen ottelu, Blues-Lukko. Espoossa tilanne on Bluesin johto 2-0 Lukkoa vastaan. 2-0 maalin tekijä siellä Bluesin keskushyökkäjä Janne Seva Timo Hirvosen syötöstä. Täällä 2-0 Tapparalle, Draper maalin takana ja Grönvall siitä keskialueelle. Nyt on sitten HPK:lla hyvä karvaus, mutta menettää kiekon Barkovi rauhallisesti. Ja Kuhadzic tulee sieltä, joka vaihtaa toiselle puolelle Tuulolalle. Tuulola pitkä avaus tavoittelee Vuittekia. Vuittek ei saa kiekkoa. Vuittek, joka
Vielä on tietysti aikaista sanoa, mutta on hiukan ollut pimenossa tässä avauserässä aivan sen alun jälkeen. Joo, kyllä alussa väläytteli monta kertaa todella komeasti, mutta täytyy muistaa, mikä tämä on eka erä vasta menossa, ja sitä on vielä puolitoista minsaa jäljellä. Niin. Antti Miettinen aloittajaksi. Ja Nedvedille toiselle puolelle. Nedved puolustukseen. Sebastian Sulku avaa keskelle Sommervuorelle. Sommervuori kääntää Nedvedille takaisin. Taitavat harautukset, mutta oi! Pääseekö Jutti top 5 tämä Reeperin torjunta? Aika lähellä. Niin aika lähellä toi Nedvedin suoritus oli kyllä todella komea. Kiekko pyöri, pomppi, harautti pakin satanalla kahveelle. Tässä nähdään valelaukaus. Luoma lähti siinä vähän haistelemaan, kiski isällä lähde sinne. Sitten ranteet lukkoon, mutta Tom Draperin koprakäsi pelastaa HPK-kavennuksen. Näyttikö ehkä sittenkin Nedved liikaa, että mihin on tulossa jälleen? Draperin kädet käyvät, kun on Tuuli Mylly. Eikä kiekko mene Tapparan maaliin. HPK:lla nyt tässä hienosta otetta tässä erään lopussa. Viimeinen minuutti hetki kuluttua käynnistyy. Tappara johtaa 2-0. Kotijoukko on varmasti kaikkia muuta kuin tyytyväinen, mutta Tappara on tullut väkevästi. Niin tulee myöskin jälleen Marko Mäkinen. 5-vuotiaana Juuso Valtenin kiekkokoulussa. Hän aloitti nämä hommat Turussa. Sitten on tullut vähän kierrettyä eri puolilla Suomea. Marko Mäkinen, vahva vääntäjä. HPK keskialueelta. Kiekko on Vuittekille ja sieltä lähtee pakijaloista. Vaarallinen laukaus. Draper kuitenkin osoittaa jälleen, että hän on hereillä. Puoli minuuttia avauserää jäljellä, kun HPK tulee siihen maalin eteen. Draper kuitenkin jälleen ottaa kiekon ja homma tyssää siihen. Kyllä HPK sai kauhean drive tähän loppuun, koska viimeiset 2 minuuttia ollaan oltu. Voi sanoa melkein täydellisesti Tapparan päässä. Hän on kaapannut monta hyvää chanssia, mutta Tom Draper on kyllä pitänyt nyt oman maalinsa just semmoisessa kunnossa, minkä niin kuin Mollerin pitää tehdäkin. Eikö ollut aika hyvin sanottu? Se oli jäätävä lause. Oli. Ja se pitää niinku... Pannaanko ylös tuon? No, pannaan joo. Käytetään myöhemmin. Tuo top 5. Joo. Savijoki aloittajaksi. Euroopan liigan paras pistemies runkosarjassa kaudella 97. Tämä Jarkko Savijoki. Kimmo Peltoselle kiekko viivalle. Peltonen maalin taakse. Kangasniemi ahdistaa. HPK hyökkää jää. Jos se vaatii jää. Vihellystä ei vaatii mitään. Jäähyä. Ja sitten kiekko keskialueelle. Reilut 10 sekuntia avauserää jäljellä. HPK pelaa sekunnit pois. Tuulolla lähteekö vielä? Eipä taida enää ehtiä. Tulee sieltä kuitenkin sitten veto, johon moni junioripelaaja olisi kateellinen. Omasta päädystä ilmassa toiseen päätyyn. Avauserä on pelattu Hämeenlinnan Rinkelinmäellä. Vauhdikkaasti on menty. Ja kuvaruudussa näkyvät numerot. Tappara johtaa Hämeen kamppailua lukemiin 2-0. Ja oli tämän verran parempi. Niin, oli hyvä vauhdikas erä. Ja ennen kaikkea niin noi maalipaikat, mikä tietysti Tapparalle tuli, niin käytti kyllä todella hyvin tehokkaasti hyödyksiä, koska mun mielestä toi maalipaikat meni aika tasan tässä ekassa edessä. Maalipaikat tasan ja tässä Mikko Luoman 2-0 johtomaali, joka tuli ylivoimalla Janne Ojasen aloitusvoiton jälkeen. Kyllä se ei noista kyllä turhaa puhuta noista aloituksista, kun on tärkeintä, niin on, että tuossakin meni, taisiko siinä 2-3 sekuntia mennä, kun verkot heiluu ja valot niin kuin vilkkuu, että kyllä ne aloitukset on tosi tärkeitä. Ja sitten menemme haastatteluun. Ensimmäistä erää voi varmaan kuvata Tapparan kannalta täydelliseksi erikoistilanne pelaamiseksi. No joo, ihan hyvin onnistuttiin, että ensimmäinen maali tuli vähän onnella, mutta toinen tuli sitten ihan kunnon paikasta. Kuinka tärkeää se oli, että selvititte tuo alivoiman? No onhan se, kun vielä 3 vastaan ja HPK-tasoinen joukkue, niin kyllä se on erittäin tärkeä. Tosi hyvä, että saatiin se tapettu. Kärkiottelusta odotettiin hyvää ja vauhdikasta peliä. Onko se pelaajan näkökulmasta ollut myös sitä? On joo, että kyllä sillä vauhtia riittää. Että varsinkin tuossa alussa tuli jäähyä ja rikostilanteita, niin kyllä siinä säpinä tulee lisää vielä peli. Niin, toiseen erään lähdetään 2-0. Onko se jo turvallisen tuntuinen johto tässä hallissa? No ei varmaan ole, että tuo porukka on tehnyt niin paljon maaleja, että siinä menee minuutti, jos ruvetaan löysäilemään, niin se on tasaisen peli. Että kyllä se pelaa tosi kovaa pelata vielä 40 minuuttia. Niin. Hyvä, kiitoksia. Ja tästä pelaajat lähtevät ansaitulle tauolle ja paussin paikka on myös meilläkin. Takaisin Hämeenlinnaan ja ennen toisen erän alkoa ehdimme kuunnella HPK:n kultasormen Harri Lintumäen mietteitä.
Aivan, herra Kultasormi, niin kuin selostamassa sanotaan. Miltä pohjalta HPK-joukkue lähdetään rakentamaan vuosi toisensa jälkeen? Siltä taloudellista pohjalta, mikä määrä rahaa on käytettävissä. Se on se perusasetelma ja siihen pitää saada sitten sopivassa määrin ehdottomasti ratkaisijoita ja työntekijöitä niin, että ei voi missään tapauksessa ajatella, että kaikki on maalintekijöitä, vaan pelaajia pitää roolittaa. Teille on paljon tullut pelaajia muun muassa Mestiksestä ja Tsekkejen suunnasta ja muista kotimaisista seuroista. Kuinka laaja tuo haarukka on, kun teette tätä taustatutkimusta, skauttausta? Ehdottomasti se on laaja ja mua vähän on ehkä häirinnytkin se, että HPK:ta on leimattu pelkästään johonkin tsekkisuuntaan. Tosiasiahan on esimerkiksi se, että tänä vuonna meidän ratkaisijoita on kyllä toki Vuitekin ohella ollut paljon muitakin, eli pelaajia, jotka omia kasvatteja, Antti Miettinen mainitakseni, ja sitten Somervuori Santala-linjalla pelaajia, jotka ovat tulleet toisista liigaseuroista. Kyllä pitää koko skaalan leveydeltä hakea pelaajia. Erittäin hyvin teillä on myös onnistuneet sellaiset pelaajat, jotka eivät välttämättä noissa muissa seuroissa onnistu. Miten nämä löytyvät tuosta porukasta? Joo, se on tietysti niin, että ne edustaa sitä pelaajaryhmää, jotka on saatavissa silloin. Eli jos on se aikaisempi seura ajatellut, että heillä ei mahdollisesti ole käyttöä, niin meidän pitää sitten tarkasti miettiä, että josko meillä olisi. Ja ne ovat jossain määrin sitten, kun kaikki pelaajat eivät ole saatavissa, tällaiset pelaajat ovat usein saatavissa, pitää lähteä myös jalat maassa liikkeelle tältä pohjalta. Hyvä, kiitoksia. Näin siis resepti hyvän joukkueen rakentamiseen ja tästä jatkavat herrat Mika ja Juti, olkaa hyvä. Okei, herrotellaan. Kiitoksia vaan Mikko Gröman. Niin. Ja toisen erään siis lähdetään Tapparan johtaessa 2-0 ja niin kuin Lintumäki totesi, niin kovia pelimanneja on Hämeenlinnassa ollut. Toki täältä on sitten myöskin niitä aina isommat seurat vielä vieneet niin kuin NHL, eli ensimmäisenä tulee tietysti mieleen Pärssinen ja Hentunen ja Kapanen. Kyllä joo, mutta kyllähän kovaa työtä on kaverit täällä tehneet vuodesta toiseen, niin kuin herra Lintumäki tuossa sanoi. Ja NHL tuskin koskaan voidaan sivuuttaa näissä asioissa. Se on jokaisen pelaajan kuitenkin se suurin unelma. Ja se on ilman muuta selvää, kun Tappara tulee ja toisessa päädyssä HPK aloitti siinä hyvin. Ja sitten toisessa päädyssä Hassinen, voimakas taklaus Hassista kohtaan. Mutta kiekko pysyy Tapparalla ja nyt on kultakypärä asialla. Ja hän on Janne Ojanen. Tuleepas melkoinen virhe siellä HPK:n puolustuspäädyssä. Ja tämä herra ei kauheasti esittelyjä kaipaa. Janne on kingi. Tappara johtaa 3-0. Niin, tässä tämä oikeastaan yksi tämän pelin perusideana tulee, niin kuin aikoinaan Boris Majorovi sanoi, että jollei paikassa tee maaleja, niin kaveri tulee kohta ja tekee. Ja tuossa oli HPK:lla jälleen erittäin hyvä alku tehdä paikka maali. Hassinen vieto hyvin sisään, sit on kaksi pelaajaa, Ojanen ottaa kiekko ja ujuttaa tuosta nuoremaisesti rystylle ja tekee kerrassaan kauniin maali. Janne Ojanen on kyllä huikeassa vireessä tällä hetkellä, siitä ei pääse mihinkään. Kaksi syöttöä, yksi maali ja Tappara johtaa 3-0. Ja kun Ojasen tilastoja katsoo, niin hänellä alkaa 200 maalia SM-liigassa täyttyä. Tämä oli nimittäin 198. maali Janne Ojasella SM-liigassa. Ja 12 kauttahan Ojanen SM-liigassa pelaa. Ja nyt on kyllä HPK:lla puristettavaa. Eikä kannata kauheasti keppiä puristaa, vaan pitää puristaa luistimia jäähän ja tehdä maaleja. Ja niin mielellään nopeasti Tappara johtaa 3-0. Sulku hakee HPK-puolustajista kiekkoa. Häntä ahdistaa kuitenkin Barkov voimakkaasti siellä laidassa. Kovaa taistelua käydään. Kiekko lopulta löytyy, mutta sitä ennen ehditään viheltää peli poikki. Ja Marko Ojasen huulilta voi jokainen lukea, mitä mieltä hän oli tästä tilanteesta. Tässä nähdään, että Hassinen tulee erittäin hyvin ja voimakkaasti tuolta. Ja sitten on sitten kaksi kaveria nippuun. Ojanen saa kiekkoa ja hienosti vie rystylle. Ja maali vasta ei voi kuin ihmetellä taas, koska ei varmasti olettanut, että pääsee tuollain kävelemään sitten sisään. Ojanen sai olla aika vapaana siinä hiukan ehkä Ojanen unohtui sinne maalin eteen. No kyllä varmasti, mutta siellä oli nurkassa semmoinen tilanne, että se oli 3 HPK-kaveria ja 2 Tappara-kaveria, niin ei kukaan varmaan auttanut, että he häviää sen tilanteen siellä nurkassa. Keskialueella kiekko. Taistelua käydään, jälleen tulee Tappara Pirnes ja laukauksia tulee kohti Mika Pietilän vartioimaa maalia. Pietilällä saattaa olla tukka jonkun verran märkänä tämän ottelun jälkeen. Tappara painaa HPK päädyssä, sitten HPK purkaa, mutta ei saa kiekkoa pois omalta alueen. Williams pyöräyttää sinne kohti HPK maalia ja Tappara jyrää tällä hetkellä. Juuri nyt tässä ottelussa hallitsee tätä hommaa Mäntylä ja kiekko jälleen sinne HPK päätyyn. Chishak
parikymppinen tsekkipuolustaja, joka on Pohjois-Amerikassakin käynyt jo hoppia hakemassa, vetää kiekon päätyyn ja siitä tulee pitkä kiekko. 1.55, toista erää pelattu. Tappara johtaa 3-0. No, tästä tulee vielä kerätä, että siellä on kaksi kaveria Hassissa kiinni ja silti Hassinen kaivaa sen kiekon. Ja sitten Ojanen tulppaa rystyllä tuosta pörsällä. Eli tämä tutkaparin vertailu, niin Hassinen Ojanen on kyllä tällä hetkellä tässä selkeässä johdossa jälleen tämä kaksikko maalintekopuuhissa äsken. No kyllä ainakin teho on ollut myös tänäänkin, että siltä näyttää. Kuki kiekko keskialueelle ja sitten Ulbeck, mutta sen verran korkeuksissa käy, että käy tulostaulussa. Joo, Mäkinen tsippaa sen tulostauluun ja siitä tulee sitten pelikatko ja lähtee keskialueelta. Kyllä nyt Kermantarissa saadaan onnistumisia. On tehnyt töitä kyllä todella paljon, mutta ei onnistumisia tullut vielä. Ja Mako kuvaruudussa. 565 ottelua. Makkonen, Ketola, Javanainen. Hyvä. Jos joku ei nyt muista, aikoinaan teki tuhoja Porissa. Makkonen maajoukkueessa myöskin, niin kuin kuvaruutu kertoo, 167 AMA-ottelua, 7 MM-kisat, 9 NHL-ottelua, 2+2 tehot, Edmonton vuosi oli 79-80. Nyt olemme täällä 2001 alkaa lopuillaan, Ojanen ottaa kiekon, hämeenilaisyleisö vaati rangaistusta siinä Tappara-puolustajista Luomalle, mutta sitä ei tule, ja Tappara tulee jälleen vahvasti, välivaara nousee puolustajan paikalta ja laukoo. Tavoittelee terävästi etuyläkulmaa, Pietilä kuitenkin viime hetkellä väliin. Oli muuten hyvä laukaus, erittäin hyvä peli Hassiselta jälleen kerran ja Pietilän todella hyvä torjunta. Tuossa lähtee välivaran laukaus, todella hyvin lähtee kohti ylinurkkaa, mutta maalivahti Pietilä oli kyllä todella hyvin mukana. Ja tuohon Ojasen kolmanteen maaliin vielä syöttäjäksi Johannes Alanen, eli koko ketju osallistui siinä maalintekoon. Kiekko keskialueelle, Grönvall toiselle puolelle, Grönvall viime keväänä Saksassa ainoana liigapakkina mukana MM-joukkueessa. Wojtek, ja nyt Wojtekilta samettikädeltä kaivattaisiin niitä näyttöjä. HPK tulee, hyvin haetaan takamies sulkua, puolustaja sulkua, mutta hänen kiekkoa saa, Wojtek ei myöskään saa. Sitten Ojanen siihen, ja sitten jo Barkoville, ja Barkovin harhautukset. Taitavasti Barkovi liikuttelee tätä pitkää mailaansa, ja laukauskin tulee sieltä pahasti vielä jäätä pitkin. Tällä kertaa ei kuitenkaan aivan postiosoite ollut kohdallaan ja HPK omasta päädystä Määttäneen toiselle puolelle ja nyt nopeasti jalat liikkeelle. Vinkelinmäkeläisyleisö vaatii omiltaan maaleja ja parempaa esitystä. Wojtek karvaa kiekon röyhkeästi ja siihen tulee paikka, mutta Draper on tänään kunnossa, jalat toimivat. Hyvä vetopaikka tulee Määttäselle, sitten Kuharczyk vetää sieltä ja jälleen Draper edessä. Kyllä pommia tulee tasaisen tahtiin, mutta Draper on myöskin tänään nähtävästi huippuiskussa. Ja Tappara purkaa keskialueelle. Joo, kyllä Kerholla käy jo huono tuurikin tässä kohtaa. Että sikäli kun ajattelin, millaisia paikkoja heillä on tässä pelissä ollut, niin kyllä Tom Draper on ollut kans yksi ehdottomia hahmoja tässä ottelun alussa. Ja varsinkin suurella itseluottamuksella Topi on vaan seissut siihen ja ottanut nyt kuten. Niin kuin äskenkin nähtiin, niin kaksi paikkaa oli HPK. Tässä voittekin työnäytettä ja syöttö Määttäselle. Se tulee tästä ja Määttäsen laukaus, mutta Draperin luistimen kärjellään homman hoitaa. Pienestä on homma kiinni. Ja HPK omasta päädystä liikkeelle. Erkki Rajamäki kiekko keskialueelle. Vastassa kuitenkin Pasi Puistola, liigatulokas, joka on siirtynyt Ilveksen ja Ässien kautta nyt sitten Tapparaan. Ja tulokas 98 nimenomaan. Ja nyt tulee rangaistus. Tästä tilanteesta tulee rangaistus. 2 minuuttia Tappara pelaajalle. Sami Venäläinen 2 minuuttia. Kasper Keeni antaa HPK-pelaajalle sen jää. Hetkinen. Se tuo aikaisemmin tapahtuu. Erkki Rajamäki 2 minuuttia, kyllä. Mutta melkein olisi voinut kyllä tostakin antaa. Pilli oli soinut. 4.15. Se tuleekin Erkki Rajamäelle. Rajamäki. Nyt nähdään se Mika. Tuossa noin muistimet kinnas vaan toisiinsa ja siitä tuli se jää. 2 minuuttia estäminen ja nyt katsotaan mikä on Tapparan murskaavan ylivoiman teho tällä kertaa. Välivaara ja laukauksia tulee. Pietilä torjuu ja siellä liipasin sormi herkkänä jo maalituomari näyttää, että vihreää näyttää kyllä tällä kertaa. Joo, aika hyvin molemmat joukkueet pyrkii pelaamaan maalin edustan kyllä, että heti kun siellä tulee vastustajan pelaajia, niin yritetään käymään kyllä hanakasti kiinni ja se on kyllä hyvä merkki. Ja Tapparalta siis
ykkösnyrkkiä ylivoimaa pelaamaan. 1.44 Rajamäen rangaistusta jäljellä. Ojanen totutusti aloittamaan. Hassinen toisella puolella. Puolustajat Välivaara ja Luoma. Eikä saada kiekkoa. HPK saa pois omalta alueeltaan. Somervuori pelaamassa alivoimaa. Hyvänä luistelijana Somervuori sitten homman hoitaa. Saman tien menee Somervuori vaihtoon. Kuharczyk tulee ja Määttänen tulevat hyökkäjiksi HPK:lta. Puolustajat ovat Peltonen ja Tuulola. Kun vauhdilla tulee Hassinen. Tällä kertaa kuitenkin kiekko häneltä viime hetkellä karkaa. Mutta liukkaassa liikkeessä on jälleen tänäänkin tämä mies Jani Hassinen, joka ottaa välillä korkean polviasennon. Nousee nopeasti pystyyn Välivaara Luomalle. Nyt menee vähän etuottia. Luoma ei saa kiekkoa kunnolla haltuun. Sitten Pietilä ja Määttänen tulee HPK hyökkäjistä, mutta hänkään ei saa purettua. Ojanen taistelee raivoisasti kulmauksessa. Ja lopulta se Ojaselle sieltä taitaa se kiekko tulla. Ei tule, mutta pysyy kuitenkin Tapparalla. Ja nyt pääsee HPK katkuun. Yhdellä yhtä vastaan. Lähteekö Määttänen haastamaan? Ei lähde, vaan mitä tekee? Suijailee sen aikaa, että menettää. Takaa tulee Mäntylä. Mäntylä Barkoville. Barkko poikittaa hyvin siihen ja paikka on jälleen siinä. Paikka aukeaa. Se aukeaa Jussi Tarvaiselle tällä kertaa, mutta Pietilä hoitaa homman. Pietilällä kyllä hommia on. Häntä ei voi näistä takaiskusta syyttää. Grönvall ja veto tulee jälleen sinne Pietilän eteen, jossa on aikamoisen vilkas liike. Aika hyvin on päässyt kyllä pojat tuohon pyörittämään. Ja Ojanen laukoo ja Pietilä on töissä. Ja Pietilä on polvillaan. Ja jälleen pystyssä vuoron perään näitä hommia. Hoitaa Pietilä ja kiekko pysyy Tapparalla ja täällä on aika hirjasta Rinkelinmäessä, kun Tappara pyörittää ylivoimansa vielä muutaman sekunnin. Nyt tulee sitten kiekko keskialueelle ja siitä aplodeja vähän kotijoukkueelle. Enemmänkin kannatusta saisi nyt tällä hetkellä olla. Ojanen ja Ojanen on kovassa liikkeessä toiselle puolelle ja sieltä tulee pommia ja sinne kilahtaa ja maalia näyttää ottelun päätuomari. Ojasen poikittaissyöttö löytää sieltä jälleen Tarvaisen ja Tarvainen pommittaa raitin puolin pelaajana näkyy, kun maila heilahtaa. Tappara johtaa 4-0 ja nyt tässä alkaa olla sellainen maku, että HPK:lla käy kylmät. Niin kyllä oli komea laukaus tuossa Tarvaisen Jussilta, kun Marko Ojanen syöttää poikittain ja kattokaa, suoraan syötöstä lähtee ylös, aivan ylös lähtee kutiin ja todella kova laukaus. Kattoko ne vielä maalikamerasta sen, mutta kyllä se tästä nyt näyttää, että se olisi maali. Tuossa tulee Tarvaisen veto, lähtee kyllä todella kovaa. No, maalikamerassa selvittää sen lopullisesti, mutta tästä kulmasta näytti, että olisi ollut maali. Janne Siipo tarkistaa vielä, kun nämä laitteet on hankittu. Se on hyvä tarkistaa, näyttää maalia niin kuin onkin. No ehdottomasti nämä on hyvä katsoa kyllä tuolta, niin silloin ei ole mitään epäselvyyksiä. Että silloin leikki on selvä ja se on oikeudenmukainen niin kuin sen pitää olla. Ja maalintekijä on Jussi Tarvainen ja Tappara jyrää 4-0 johto, kun toista erää on pelattu 26-21, siis kokonaisaikaa pelattuna Tarvaiselle. Tämä on 14 maali, 16 maalisyöttöä, 30 tehopistettä Tarvaisella kasassa, joten hän on Tapparan toiseksi tehokkain pelaaja tällä hetkellä. Ja jälki on kyllä murhaavaa Rinkelinmäellä. Tätä tuskin hämeenlinnalaisyleisö osasi odottaa, että lukemat ovat 4-0 tässä vaiheessa. Niin, kyllä kieltämättä, niin kun ajattelee sitä maalintekopaikkojen määrää, mikä on ollut, niin kyllä Tappara on tehnyt kovalla teholla maaleja. Ja laajalla rintamalla pystynyt hyödyttämään sitä. Kerholla ei ole käynyt edes pienikään tuuri tässä missään kohtaa. Kuki. Isokokoinen keskushyökkäjä ja nyt on paikka sitten Määttäsellä. Määttänen tulee sieltä ja häntä koukitaan. Ehkä hiukan Määttänen aikaili. Täältä on tietysti helppo sanoa, mutta joka tapauksessa paikkaa oli tulossa Määttäselle, mutta hän ei päässyt irti Tapparaan. Miehitys otti Määttäsen tarkasti. Kyllä, mutta niin kuin nähdään, niin se on nyt niin todella pienessä kiinni noin kerron hommat, että ne saa niitä paikkoja, mutta se just se viimeinen rutistus niin kuin puuttuu siitä, että se on vaikea sanoa sitten, mistä se on, mutta täytyisi vaan jotakin hakea se drive siihen, että saisi painettua niin kuin loppuun asti ne tilanteet. Pirnes, kärppälähtöinen hyökkäjä, joka pelasi Espoossa, pelaa nyt sitten Tapparassa. Kiekko päätyy, oli aloittajana Tappara pelaajista. Ja HPK:lla on Miettisen kentällinen jälleen ja nyt se kolahtaa! Ja se on juuri Antti Miettinen. Kiekko tulee kulmauksesta ja tälle maalille ei mahda Draperkään mitään, kun on vähän siellä pimennossa. Ja tätä maalia kyllä Rinkelinmäellä kaivattiin, jotta tämä ottelu pysyy vielä jollain lailla formussaan HPK kannalta. Maalitekijänä Antti Miettinen.
Nuorukainen on nostamassa HPK:ta tähän hommaan mukaan. Joo, ja siinä oli Suomervuoren hieno syöttö. Ja suoraan syötöstä tarkka laukaus alanurkkaan ja ei voi maalivahti tollakaan maalille yhtään mitään. Siinä oli hyvä liike, hyvä syöttö ja jälleen kerran suoraan syötöstä laukaus, niin kuin tässä nähdään uudestaan. Tarkka alanurkka ja siellä se on. Ja nyt tutkapari mietti ne Somervuori juti, hei. Tilanne hiukan kaventuu, se on vielä, se on 3-1 kuitenkin Ojanen Hassinen pari valinta. On tässä kohtaa, mutta eihän me olla vielä puolivälisestä peliä. Ei ollakaan vielä, oli niin kuin hyvä. Tämä oli vaan väliaikatieto. Oli. Antti Miettinen maalintekijänä ja syöttäjänä Eero Somervuori. Tampa Bay varaus Somervuori ja Järvenpään Haukoista aikoinaan Jokereihin Eero Somervuori lähtöisin. Ja Miettinen, Antti Miettinen, Hattulassa syntynyt Miettinen maalintekijänä. Kyllä, ja kyllä se yksi maan on niin kuin sallittiin, että kyllä toi tämän päivän sana on liike, että kun liikettä tulee ja noin paljon taitoa yhdistettynä, niin tulee tämmöisiä hienoja maaleja, niin kuin tänäänkin ollaan nähty. Kerrassaan koulumaaleja ollaan nähty. Ja mukava nähdä juuri näitä nuoria miehiä tärkeässä roolissa, niin kuin Miettinen, Somervuori. Ja Mensan. Kyllä. Aloitus Tapparan päädystä. 7.32 toispäärää pelattu. Numerot siis vierailija Tapparalle 4-1. Draper maaliltaan seikkailee. Sillanpää HPK-hyökkäjistä jäällä. Jarkko Savioen kentällinen sitten Marko Ojanen, jota koukataan siinä. Ojanen lentää pyrstölleen. Jäähyä ei tule. Tilanne jatkuu. Ja HPK lähtee omasta päädystä liikkeelle. Keskialueen yli ja kiekkoa sinne päätyy. Välissä kuitenkin Grönvall, joka avaa nopeasti Ojaselle. Ojanen pyöräyttää täydessä vauhdissa ja laukaus lähtee. Ihaltavaa myöskin tämä, niin kuin jo todettiin, Ojasen peräänantamaton työ. Kyllä, ja ennen kaikkea tässä pelissä ollaan myös nähty paljon niitä, että nämä kaverit hakee ratkaisuja. Tässä niin Marko Ojanen tulee ja tuosta vaan ranteet lukkoja sinne niin. Eihän sitä ikinä tiedä, mutta Pietilä kumminkin tämän niin suhkot helposti poimii. Mutta täällä on hyvää tämmöistä niin actionia ja toimintaa koko ajan. Ja väliaikatieto Espoosta, Blues Lukko, 29 minuuttia siellä pelattu edelleen tilanne. Bluesin johto 2-0 ja Tappara Puistola täällä pahan teossa kiekkoa sinne kohti maalia. Ulbeck tulee sinne, Määttänen on siellä, Pasi Määttänen. Vuitekin on myöskin jäällä, mutta Vuitek niin kuin jo vähän tässä odoteltiin, niin kohta pitäisi sitä näyttöä tulla. Vielä ei ole tullut, mutta se räpsähtää nopeasti niin kuin tiedetään silloin kun paikka on. Tässä tulee kuitenkin pitkä kiekko ja aloitus HPK päätyy 8.29 pelattuna. Kyllä, ja tämä maalihan toi luonnollisestikin virtaa HPK:lle ja selvästi alkoi taas niin pohkeet liikkuu siihen maaliin, tänne liikkuu ottelun alussa ja se lupaa hyvää tälle illalle vielä. Tomas Kuharczyk pelasi viime kaudella Ässissä. 9 maalia ja 17 maalisyöttöä Slavia Prahasta aikoinaan ja MM-kultaa 99 Tsekin joukkueessa. Kun HPK tulee 3-2 vastaan, siitä välistä välivaara menettää ja sitten tulee paikka. Ripper torjuu eteensä, jatkajaa ei ole ja lisää tulee laukauksia. Peltonen vetää vielä täältä siniviivan tuntumasta ja Markus Kankaanperä kiekko on takaisin Peltoselle. Hyvä paikka HPK:lla nyt tällä kentällisellä ja lisää tulee. Somervuori laukoo ja siitä tulee rangaistus. Tulee nimittäin todella vihaisesti keppi tuossa tilanteessa Eero Somervuoria käsille ja korkeasta mailasta näyttää siipo, jos se nyt siitä tilanteesta tuli, katsotaanpa tuleeko se tästä tilanteesta tämä rangaistus. Siitä keskeltä tulee kato, hyvin Miettinen. Hyvin viety sisään ja täältä tulee Somervuoren laukaus ja Draperin komea torjunta ja oi, pikkasen vetää. Tämä on se edellinen tilanne. Edellinen tilanne, tsekkipakki vetää lumet siitä. Ja sitten jatkotilanteesta, jossa jälleen Somervuori oli pahan teossa Jyrki Välivaaralle. 2 minuuttia korkeasta mailasta, 8.51 on pelattu. Ja näin nämä tilanteet muuttuu. Välivaara, 2 minuuttia. Kurkataanpa papereihin, korkea maila. Ja HPK:lle ylivoima, mahdollisuus kavennukseen ylivoimalla. Mäntylä. Urheilukoulu Lahti on palveluspaikka Tuukka Mäntylällä. Niin kuin monella nuorella jääkiekkoilijalla. Puolustusvoimat kutsuu aina välillä. Harjoitusta ja pelien lomassa. Ja Puistola purkaa Tapparan puolustajista. Kiekon sinne HPK päätyy. 1.20 rangaistusta välivaaralla jäljellä. Tapparalta alivoimaa pelaamaan Ojanen, Hassinen, Kangasniemi.
ja Puistola ovat puolustajat ja HPK:lta Miettisen kentällinen. Laidasta löytyy täydestä voista Sommervuori, jonka putki kulkee tänään. Reiper tulee vastaan ja Ojanen purkaa kokemuksellaan kiekon sinne päätyyn. Tapparan alivoiman miehet vaihtoon. Miettinen hakee HPK-pelaista kiekkoa, ei ota sitä kuitenkaan vaan sen ottaa Peltonen. Kimmo Peltonen ja pyöräyttää sitä keskeltä. Jälleen vauhdista löytyy Miettinen, joka tulee kyllä todella taitavasti. Hyvät ovat liikkeet Miettisellä, nopeat kädet kuin Kärpät pyytäjällä. Mutta kiekko menetetään. Työ on turhaa ja sitten viivalla ei kiekko pysy. Näin Tappara pääsee väliin. 40 sekuntia välivaaran rangaistusta jäljellä. Pietilä pysäyttää. 2-0 Ranskassa tämä Mika Pietilä. Siellä silloin All-Star maalivahti Rensin joukkueessa. Takaisin HPK:ssa ja nyt on huono avausta, että tulee pitkä kiekko. Joo, pikkasen vaikeita lähettää hakemaan, mutta kyllä tuossa äsken nähtiin taas Miettisen Antin kyllä huikea luistelu. Lopussa tommonen henkilökohtainen taito, mitä hän toi sen kiekon sisään, niin kyllä hienosti menee nuori kaveri ja voi mikä tulevaisuus siinä vielä on edessä. Miettinen hän on Dallasin varaus, niin kuin keskushyökkäjä Kapanenkin aikoinaan täällä, joka nyt on sitten Dallasissa, mutta ei ole päässyt siellä oikein pelaamaan, vaan pelaa päästössä farmissa. Miettinen siis Dallasin varaus vuodelta 2000. Viime kaudella 13 maalia, 11 maalisyöttöä, tällä kaudella 12 maalia, 22 maalisyöttöä. Ja HPK plus miinus tilaston kärkinimi plus 22. Ja nyt katsotaan, tuleeko vielä tulosta, kun 10 sekuntia rangaistusta jäljellä välivaaralla. Ja kiekko purretaan keskialueelle. Ja voimakkaasti täällä viheletään. Tuomaritoimintaan ei olla aivan tyytyväisiä. Rangaistussekunnit kuluvat. Välivaara tulee jäähyaitoista pois. Molemmat joukkueet täysilukuisia. HPK vasta päädystä. Kasper Keenik liikkeelle. Keenikin kädet käyvät. Ja kiekko sinne hyökkäysalueelle. Rajamäki takaa tulee sitten apuja. Ja kyllä kumisee. Laidat kumisevat. Ja tästä tulee rangaistus uudelleen. Kiinni pitäminen, Juti. Kiinni pitäminen ja HPK ylivoima jatkuu sitten tässä. Että siellä niinku 11 minsaa on menty tokassa edessä. Ja kansa on voimakkaasti pelissä mukana, mikä on hyvä juttu. Saadaan kunnon vähän väriä tähän touhuun. Esa Pirnes tällä kertaa 2 minuuttia. Kiinni pitäminen ja tässä nähdään tilanne, josta tämä rangaistus tulee. Siinä pitäisi ajaa vähän niin ohitte ja sitten jalka jää tuohon jumiin ja kaveri kaatuu. Siitä kakkonen sitten ja HPK YV. Ja pommia tulee viivalta. Sebastian Sulku. 12 maalia jo tällä kaudella. Se on puolustajille kova lukema, mutta Tom Draper hoitaa. Tähän isoon tumppuun. Kyllä joo, että Seb Sulku on pelannut kyllä tosi hyvää kautta ja hanakasti ampunut ja tuloksia tulee, että jatkaa samaa mallia vaan, niin varmana heiluu vielä useammin. Miettinen aloittajaksi HPK-pelaajista vastassa kokenut Ojanen. Siinä Janne teki Miettiselle pikku miinan nyt ja Janne oli päättynyt aloittaakin eteenpäin sen ja ajoitus onnistui aivan nappiin. Aivan nappiin ja siinä kun alivoimalla pelataan, niin vanha ketju tietää, miten nämä hommat hoidetaan. Kiekko pois omalta alueelta heti aloituksessa. Sommervuori kääntää taitavasti, nyt on paikka! Sebastian Sulku, mutta vähän aikaa Sulku joutuu siinä veivaamaan, eikä pääse oikein kunnolla laukomaan heti. Hyvin pelattu kuitenkin Sommervuorilta paikka Sebastian Sululle jälleen. Nyt tykkuu kiekko aika iloisesti HPK-puolelta. Tappara kuitenkin purkaa ja lähtee alivoimalla hyökkäykseen Kukkiin. Hyvä jättö taakse, Mäkinen tulittaa. Marko Mäkinen Pietillä puuttuu pikkasen käpälällään peliin. Ja kiekko HPK maalin taakse. Mäkinen siellä karvaamassa Tappara-pelaajista ja nopeasti sitten liikkeelle. Vuitte tulee nyt pitkästä aikaa kiekon kanssa siitä keskellä. Ja sen verran aikailee tai joutuu aikailemaan ahdistettuna siinä, että tulee paitsi. Joo, tuossa on aina se tosi tarkkana täytyy tulla, kun lähdetään kiekkoa viemään, että poikittaa, koska silloin osa kavereista olettaa, että jollei kaveri pääse, lyö sen syvälle sinne sisään, mutta jos sinne alkaa vetelee sitä rapalaa edes sun takaisin, niin ei kukaan tiedä koskaan mihinpäin minne. Rangaistusta jäljellä 50 sekuntia Esa Pirneksellä ja Vuittek, Määttänen, Kuharczyk, Sisak, Peltonen. Niin, nyt tarvitsisi vaan alkaa saamaan peli tänne päätyy ja YV pyörii. Nyt ollaan hyvällä vauhdilla. Mielellään tänne päätyy ja laukaus tulee. Määttänen ampuu näköjään mielellään. Kenties siinä olisi rauhoittaminenkin ollut paikallaan, kun tässä on ylivoima. No kyllä joo, mutta hyvä paikka oli kyllä vetääkin. Ja Kerho on nyt 3 maalia takana, että sitä täytyy alkaa niinku ratkaisujakin tekemään. Ettei pelkästään vaan voi siirrellä. Ja Barkov, karkaako hän tästä? Ei nyt sentään. Mutta
Ytin pelaa Barkov tilanteen ja Määttänen sitten hakemaan vauhtia. 10 sekuntia enää rangaistusta jäljellä. Peltonen takaisin sinne Määttäselle, joka pelaa paljon kiekollisesti. Tulee sitä keskeltä ja laukaus lähtee. Hyvä syöttö tulee siihen ja jälleen on käsi ylhäällä. Jaha, Tapparalle tulee 3. perättäinen rangaistus. Se on Kuharczyk, joka kaatuu sinne. Janne Siipola on käsi ylhäällä. Me pidämme tässä vaiheessa mainoskatkon. Takaisin Hämeenlinnaan. Rinkelinmäki on paikka. Ja HPK Tappara. Pasi Puistolalle 2 minuuttia. Ja 3. peräkkäinen Tappara jäähy. Korkea maila on Puistolan jäähyn syy. Ja kyllä tässä nyt HPK:lle hommaa tarjolla. Jos ei kelpaa, niin on ihme. No kyllä, että kyllä nyt täytyy sanoa, että jos nyt tulee 3. hyvien peräkkäinen, niin kyllä nyt tässä alkaa vihdoinkin tulla jo tulosta. Pikkuhiljaa. Jos ei tämän jälkeen olla tulla, niin sitten on parempi unohtaa koko homma. Haader menettää kiekko, mutta taistelee sen vielä omille. Sitten Ojaselle kuitenkin kiekko ja Ojanen purkaa sitä keskialueelle. Näitä taklaa vielä Rajamäki ja kiekko siihen keskelle Geenikille. Mike Haader on mukana ja sitten toisella puolella on Rajamäki. Nyt haetaan vähän erilaisilla koostumuksilla tätä ylivoimaakin, mutta Ojanen pelaa alivoimaa ja nostaa sieltä rauhallisesti kiekon. HPK päätyy, Pietilä tulee vastaan ja nyt vaihtaa HPK miehitystään. Tulee Miettisen kentällinen, Sommervoorin Nedved, Miettinen hyökkäys kolmikoksi. Puolustukseen Tuulola, joka tuo kiekon yli. Sitten siihen ottaa Nedved. Saa pidettyä kiekon alueella, mutta ei rauhoitettua kuitenkaan. Sitten tulee Sommervoori takaa. Ja tekee Sommervoori, rauhoittaa. Mutta ahdasta on. Hyvin liikkuu Tapparan neliö. Todella hyvin sitten Nedvedille toiselle puolelle. Ja tulee toiselle puolelle. Hoipun tulee näpäkkä paikka Antti Miettiselle. Loistavaa Nedvedin poikittain syöttö, mutta Draper näkee tilanteen ja liukuu todella hyvin siihen peittämään tilanteen myöskin. Kyllä oli kerrassa hienosti rakennettu, mutta kyllä oli Draperikin kyllä hyvin hereillä, että pääsi siihen mukaan. Sommervoori, jalat käyvät ja kädet käyvät. Kiekko pysyy nyt HPK:lla. Ylivoimaa pelataan 30 sekuntia Puistolan rangaistusta jäljellä. Viivalta tulee laukauksia. Draper torjuu. Hiukan hipaisee patjaa ja päätylaudotuksen kiekko. Ja sen jälkeen Mäntylä purkaa kiekon. HPK päätyy ja Markus Kankaanperä ottaa siihen. Nyt hetken aikaa rauhoitetaan. Kuharczyk, Määttänen, Nedved. Siinä HPK hyökkäys kolmikko. Tarvainen, Mäkinen ovat Tapparan hyökkääjät jäällä ja puolustajat Grönvall, Kangasniemi, kun HPK tulee Määttänen. Laidan kautta hakee täältä Vuitekia, joka taitavasti neppaa. Kiekko pysyy sittenkin alueella, kun Sisak taistelee, tekee itselleen tilaa ja lähtee laukaus kohti Draperia. Hän torjuu eteensä, mutta jatkajaa ei ole. Aggressiivisesti ja hyvin tulee nyt HPKkin, mutta Tappara peittää kyllä hyvin ja pelaa alivoimaa kyllä uhrautuvasti sekin ja liikkuu erittäin hyvin jutin. Kyllä, siinä oli hyvää ylivoimaa ja hyvää alivoimaa. Nyt nähtiin kyllä kerrassaan niin mainita suorituksia molemmin puolin. Molemmat joukkueet täysilukuisia. 15,5 minuuttia toista erää pelattu. Määttänen ottaa volttilähdöllä vauhtia omasta päädystä. Kankaanperä menettää takaisin Määttäselle sinne, joka laiturin on pelannut, mutta nyt pelaa sitten tällä hetkellä keskushyökkäjän paikkaa. Ja sitten kiekko pomppaa, pysyy kuitenkin kaukalon puolella. Kangasniemi toiselle puolelle välivaaralle, välivaara rauhallisesti keskialueelle. Ja vielä tulee HPK siitä keskeltä, mutta ei pääse laukauspaikkaan. Välivaara nopeasti kiekko vain pois omalta alueelta keskialueelle. Jälleen Keenikille takaisin, nyt on vähän semmoista hurumahei veininkiä. Ei oikein kontrolloitua hyökkäystä synny. Keenik tulee, joka näyttää olevan aika näppärällä tuulella tänään. Mutta syöttö ei tavoita viime hetkellä Rajamäkeä. Ja Keenik vähän turhautuukin ja antaa siellä kylkeen poikittaista, mutta tästä rangaistuksia ei tule. Homma jatkuu. Aika pitkä pätkä mennään tässä ilman pelikatkoa. Pietilä maalin takaa kiekkoa laitaa pitkin. Siellä on kuitenkin Jeff Williams, joka on Makkosen mukaan ollut kunnon kuurilla joulutauon aikana ja reenannut Brynäsistä. Tuli tämä Williams, joka pitää juuri kiekkoa. On AHL-veteraaneja 330 peliä tuolla farmisarjoissa ja hyvillä tehoillakin. Ja nyt kuulemma alkaa pikkuhiljaa myöskin lusti kulkea. Tämä on paitsi jo Grönmanin lavasta kiekko käy keskialueella. Joo, siinä oli vahvaa nurkkapeliä ja hyvin HPK pystyi puolustamaan, mutta niin kuin tuli kummiin, jos ajattelee, että Tapparalla tuli ehkä enemmän fyysistä rasitusta nyt näissä 3 jäähyä peräkkäin, mutta sitten varmasti tuli HPK:lle myös sellaista henkistä hommaa, kun ei saatu maaleja aikaa. 3 YV:tä peräkkäin, niin
kyllä voi niin kuin sanota, kyllä yksi pörsä pystyy pystyä siinä tekemään ja saa päästä niin kuin tähän hommaan niin kuin paremmin sisään. Saattaa niin sanotusti syödä miestä. No se voi vähän olla, mutta tässä on vielä matkaa paljon jäljellä. Vielä on. Tätäkin erää rapiat 3 minuuttia jäljellä. Barkov. Tarvainen menettää tällä kertaa kiekon. Grönvall takaa kiekkoa sinne HPK-alueelle. Ja tehdään voimakkaita taklauksia. Sommervuori ja Grönvall. Koko ero on noin 40 senttiä. Mutta ärhäkkä on Sommervuorikin. No siellä on... Puhumattakaan Grönvallista. Joo, ja sielläkaan vähän tulee jo tunteita esiin. Ja sehän lupaa meille vaan lisää jännityksiä. Tästä tulee Action Jackson. Grönvall, joka on tehnyt siis vuoden 1+1 mallisen jatkosopimuksen Tapparan kanssa, joten ainakin ensi kaudella Grönvall pelaa Tapparassa. Voisi olla, että jossain vaiheessa ulkomailla myöskin Grönvall käväiseen. NHL voi olla jo liian kaukana hänellä, mutta lippuja menee Eurooppaan. Niin, pelaahan siellä vielä 40-kin NHL. Eihän sitä ikinä tiedä. Sitä koskaan tiedä, mistä sitä itseensä löytää. Niin, ajattelus viisikko tekee löydön vielä siinä. Näin aikoina. Niin. Näin on. 17-15. Toista erää pelattu 4-1. Toisessa erässä on kyllä ollut sitä todettua vauhtia, vaarallisia tilanteita ja virtuositeettia ihan riittävästi. Kyllä. Lahti. Janne Lahti kiertää Kangasniemeä. Tässä on kuitenkin paitsio. Hetken aikaa katsoin jo, että onko siinä rangaistuksia tulossa, mutta ei siinä nyt semmoisen ollut edes minkäänlaista syytäkään. No ei, mutta hyvin tuo Lahti yritti mennä tuosta läpi, ja oli rohkea fiksu yritys, ja hiuskarvan varassa oli. Tuommoisia vaan justiin lisää, niin ne tullaan kyllä palkitteen vielä. Janne Lahti kuuluu tähän nuoreen HPK-osastoon, 19-vuotias HPK-nuorten SM-sarjaa, tai HPK-joukkoissa pelaa nuorten SM-sarjaa, nyt sitten liikakuvioissa mukana. Ja Tappara tulee, ja nyt tulee paikka Ojaselle, joka vetää sen, mikä käsivarsista lähtee, ja Pietilä heittää Gepardin sinne eteen. Hyvä paikka jälleen Janne Ojasella. Tuuli siinä sietänyt kukaan hetkeen vähän, että missä päin kiekko. Tuossa nähdään Janne pääsee vetää hyvän kurin, ja Pietilä tulee kyllä hyvin vastaan, ja siellä on pakki ja kaikki, ja hyppää ja pomppii ja pyörii ja kierii. Näin on, mutta sinne vaan jää Pietiltä hyvä torjunta. Janne Ojanen, Numminen, Kulmala, Marttila. Niitä 68 syntyneitä kovia Tapparan miehiä. Kyllä. Muun muassa. HPK ja Määttänen. Ei vaan otetaanpas vähän takaisin. Tämä ei tietenkään ole Määttänen, vaan se on Nedved. Vähän samanlainen luistelutyyli miehillä. Tuli ihan kehuttua Määttänenkin siinä. Ja sitten taistelee Tappara puolustus Välivaara. Mutta hyvin taistelee myöskin Miettinen, joka todella on sähäkällä tuulella, vaikkakin joukkue johtaa. Tai on tappiolla. Ja sitten Ojanen ja Miettinen kaksintaistelussa. Ja paitsio. Paitsio on seurauksena tästä tilanteesta. Ja siinä nähtiin, kun Ojanen lähti kun rusakko makulta tuonne kiekkoon, mutta nähtiin, että Miettinen pystyy myös puolustamaan. Ja hyvin klaarasi sen homma, ettei päässyt Ojanen yksin läpi. Johanne Salanen, joka on saanut paikan, voi sanoa, että saanut paikan, kun siinä niin kovia pelimiehiä Ojanen ja Hassinen heidän rinnaltaan tässä ykkösketjussa. Kyllähän se näyttöpaikka on ilman muuta tuommoisten kaveritten kanssa, kun pääsee pelaamaan. Kyllä siinä odotetaan myös, että alkaa tapahtua. Vajaat 2 minuuttia, tarkalleen 1.5 minuuttia, toista erää jäljellä. 4-1 Tappara johtaa. Toisessa erässä on nähty maaleja oikein reippaasti. Ja hirvittävä jysäys käy täällä toisessa päädessä. Grönvall ja Määttänen törmäävät taitavasti, jättää sinne Pirnekselle kiekon. Ja Pirnes vetää pahasti pakin jaloista, ja nyt on liikennettä jälleen siinä Pietilän edessä. Kuittek tulee kuitenkin takaa ja selvittää tilanteen kiekko maamiehelle Kuharczykille, joka siinä temppuilee ja menettää sen. Ja Puistola lyö sitten täältä kiekon HPK päätyyn. Jukka Mäkelä hakee alhaalta ja HPK liikkeelle nopeasti. Siellä on Keini kyttämässä, mutta sen verran varastaa kyllä selkeästi, että ehtii viivan väärälle puolelle. Joo, mutta noin on semmosia mun mielestä hyviä hakuja, mitä pitää pyrkiä hakemaan tuonne väleihin justiin, koska sinne kun pääsee, sitä voi luikattaa joko läpi ajoon tai 2-1 ylivoiman hyökkäykseen. Noin on mun mielestä ihan oikeita rohkeita hakuja tuonne väleihin. Näin on. Niin, näin. Tämä matka etenee vaan koko ajan ja ollaan nähty tosi hyvää jääkiekkoa tässä. Toista erää jäljellä enää vajaa minuutti. Tilanteita on ollut puoli ja toisin. Kankaan perään. Vancouverin haavissa tämä Markus Kankaan perä. Kangasniemen raju taklaus. HPK Rajamäki
mutta Rajamäki ei saa kunnolla siihen, kun otetta painaa Puistolaa, laitaa vasten takaa, tulee Geenik. Hyvät harhautukset ja nyt ollaan siihen röyhkeästi. Se on Jarkko Savijoki, mutta upeasti tulee Draperilta Mailakin jo pois käsistä. Mutta Draperi heittää volttia niin ettei paremmasta väliä. Vetää kuin Komanetsi aikoinaan Permannolla. Vähän on tukevampi vaan kuin Nadia, mutta joka tapauksessa komeasti. Melkoinen paikka ja upeasti tuli Savijoki, mutta hienosti haistaa jälleen Draper tuon tilanteen ja kokemuksellaan selvittää. Sitten Ulpe. Kyllä tässä kumminkin, niin kuin ollaan nähty, niin todella, todella hyviä tilanteita ja peliä niin kuin koko ajan puolesta toiseen. Ja nyt tulee HPK:lle jäähy sitten. Ja nyt siellä vähän telotaankin ehkä turhaa vielä jälkitilanteesta. Tästä tulee rangaistus tähän erän loppuun. 2 sekuntia jää toista erää jäljelle. Ja tässä nähdään tämä lämpöinen tilanne, mikä siellä kulmauksessa oli. Ja jäähyaitio on Markus Kankaanperä. Draperi lähti hyvin vastaan, tuossa ottaa mailalla sen sinne. Tulee sitten parkkoi vetää vielä jalatalta Draperiä, hukkuu palikat, leikot, maila. Kuti menee ohitte, siellä haettiin jo vähän pyttykerhoa. Kyllä tapahtuu. Kyllä tänä iltana tapahtuu. Ja meillä on vielä 20 mailia jäljellä. Niin, niin tässä vielä ehtii. Ojanen aloittaa. Hoidetaan tämä velvollisuus tästä pois. 2 erää pelattu Hämeenlinnassa Rinkelinmäellä. Ja vierailija Tappara menee kyllä kovaa. Ja siinä on HPK:lla kyydissä pysymistä. Tappara johtaa 4-1. Ja tähän erän loppuun Markus Kankaanperälle 2 minuuttia väkivaltaisuudesta. Toinen erä. Maalaja oikein jutti liukuhihnalta. Kyllä, siinä tuli maaleja. Ennen kaikkea tuli vielä paljon maalitilanteitakin sitten, mistä ei tullut, että siellä oli maalivahdin kanssa niin pelissä hyvin mukana ja tapahtumia. Siitä tämä on niin hyvä peli ollut. 3 maalia toisessa erässä. Ojanen, Tarvainen ja sitten Antti Miettinen. Ja rangaistuksia myöskin, mutta se täytyy sanoa, että tässä tulee tämä Miettisen niin. Hyvä laukaus vielä tuonne. Tosi tarkka veto. Ei voi Draperi yhtään mitään. Erittäin hieno maali tämäkin. 2 kärkijoukkuetta, se voidaan nyt jo sanoa, niin näkee kyllä jäällä, että näin on. Näkee, ja sitten toi liike on hyvä, ja nytkin tässä on 3 maalia tullut sillä, että vedetään suoraan syystä, niin se on just sitä peliä, mikä on maalivahdille tosi vaikeaa. Pannaan pommi ja menee sinne, kun ne paikat tulee. Näin on. Jos mennään vielä, niin, kerro vielä, kun niin, odotamme vähän haastattelua. Niin sitä voisin vielä tuossa vähän niin katsoa, että kun me puhuttiin tuossa, niin kumminkin kolme ylivoimapeli eli HPK:lla peräkkäin, niin jonkinnäköisen pikkasen selkeämmän homman, kun se pyörityspeli ei oikein onnistunut, yksi Nervelin hyvä syöttö, mistä Miettinen veti poikittain, se oli hyvä. Mutta sen jälkeen jotenkin luulisi, että tekisi pienen yksinkertaisemman systeemin ja panisi 2-3 jätkää tuohon maaliin eteen, kiekko vaan sinne viivaan ja sieltä ranteella sitten ja saa sen hyvän hässäkän aikaan tuossa maalineessa. Semmoista kaipaisi vähän niin kuin ehkä enemmän silloin, kun se välttämättä se rakentamispeli ei ole parhaimmillaan. Toisaalta myöskin Tapparan alivoima, niin kuin puhuttiin, niin on erittäin hyvä. Kyllä se on vaikeaa, että siis pelata ylivoimaa Tapparaa vastaan. No varmasti silloin, kun on taisteleva neljä matkassa, niin on aina vaikeaa, mutta täytyy myös muistaa sekin, että se kuluttaa kyllä tosi paljon. No niin, jatketaan juttua 3. erässä. Käydään välillä kuuntelemassa haastattelua. Tappara oikein tarjoilee teille kavennusmahdollisuuksia, mutta ei tunnu oikein kelpaavan. No ei, on siinä hyviä paikkoja meillä ja vähän outo peliä tuon 4-1 taulun, mutta sellaista se välillä on ja pitää vain entistä kovemmin yrittää saada tulosta aikaan, niin eiköhän sieltä tuu. Analyysi on nyt vähän tarkemmin, mikä sitä tekee oudon. Teillä tosiaan on töitä tehty ja paikkoja ollut, mutta eikä sitä Draperinkään hyväksi voi kaikkea pistää, että te ette saa maaleja tehtyä. No se on, toi maalinteko on vähän sellaista. Se on, välillä menee onnella ja välillä ei, ja nyt tuntuu, että Draperi on kuumana ja ei oikein pompi meille, mutta kyllä mä luulen, että me tuossa vielä 3. erässä, niin jaksetaan tehdä töitä, niin joku maali saada, ja sitten Tappara alkaa ehkä vähän puristaa, niin mä luulen, että on vielä mahikset on vielä. Toisessa erässä tuntuu, että teidänkin ketjulla alkoi kulkea vielä vähän paremmin, pitääkö paikassa? No joo, hän pääsee peliin mukaan. Kyllä Tapparaa vastaan on kiva pelata, että on sellaista niin kuin kontaktia, että ei ainakaan kyttäile Tapparaa. Että. Hyvä, kiitoksia. Kiva pelata ja kiva pitää myös pieni tauko. Ja takaisin Hämeenlinnaan, jossa HPK-valmentaja Jukka Jalonen tarkkaili siellä, kun 3. erä lähtee käyntiin. Ja nyt nähdään, millaiset ovat olleet Jalosen ohjeet kotijoukkueelle, kun Tappara johtaa 3 maalilla 4-1. Ja pelataan ylivoimaa siis HPK:lta jäähyllä puolustaja Markus Kankaanperä.
Kankaanperä sai toisen erän lopussa väkivaltaisuudesta 2 minuuttia, joten näin Tapparalla jälleen ylivoima tässä kolmannen erän alussa, tai jälleen ja jälleen. Kyllä niitä on ollut HPK:llakin tänään näitä ylivoimia, mutta Tappara on tehokkaammin, huomattavasti tehokkaammin käyttänyt nämä ylivoimansa, ja katsotaanpa mitä nyt tapahtuu. Ojanen, välivaara, takaisin Ojaselle, ja Ojanen alkaa tätä hommaa tehdä täällä. Ojasen kynä alkaa käydä välivaaralle, takaisin Ojaselle. Mitä tekee Ojanen? Hakee jälleen välivaaran viivalta, sitten lähtee toimittaminen kohti maalia. Päätykiekko, ja sieltä Ojaselle, ja siitä keskelle siihen Hassiselle pienipaikalle, mistä Hassinen aina laukoo, mistä hän jo yhden maalin teki. Hiukan ehkä ylempää kuin se ensimmäinen maali. Kyllä, ja toi osuu äsken ylärima. Yläripa. Kohta se nähdään hiiriä sitten. Kankaanperä siis rangaistusaitiossa HPK pelaajista. Vielä 40 sekuntia. HPK:lla alivoimaa Vuittek ja Määttänen hyökkäjistä. Teemu Aalto ja Sebastian Sulku puolustajat. Ja Tapparalta on Tarvainen, Ojanen, Marko Ojanen ja Alexander Barkov. Ja Mäntylä pitääkö kiekon alueella, saa pidettyä Tappara. Barkov antaa Grönmanille, jolta lähtee laukaus jäätä pitkin. Jatkopaikka on jälleen siellä Tarvaisella. Hyvin Tarvainen ottaa ilmasta kiekon, napauttaa se jäähän. Ja laukaus lähtee, mutta Pietilä on paikalla. Hyvin Tarvainen, kun hän poimii sen kiekon siitä ilmasta kiinni. Maalivahti Pietilä oli kyllä todella hyvin mukana. Tässä nähdään tämä Hassisen veto. Ja kilahtaa, taisi olla tolppa. Taitaa olla pystytolppa siellä. Mutta hyvä veto oli. Oli jälleen erinomainen pelattu paikka. Vähän aikoinaan samanlainen kuvio kuin Ojanen ja Jutila pyöritti Tapparan ylivoimaa. Joo. Jutikin oli silloin täällä yläkaarella tykittämässä. Tykitetään Grönvall ja jälleen lähtee laukaus. Nyt välissä on HPK maila ja päätyverkkoon helähtää. Peli katko. Ja 8 sekuntia Kankaanperän rangaistusta jäljellä. Siinä oli hyvä aktiivinen alivoima HPK, ne kävi heti kiinni. Todella aktiivisesti ja sai sitten kunnolla niinku tuohon väkeä myös siihen väliin, että Ryömalin laukaus osui ja kimpoi sitten tuonne korkeille. Miettinen pelaamassa alivoimaa ja Somervuori, ja tästä tilanteesta tulee paitsio. Näyttää linjatuomarin Kärkkäinen terävänä. Ja 2 sekuntia jää Kankaanperän rangaistusta jäljelle. Ja nyt tähän kolmanteen erään kyllä tarvitsisi HPK kavennusmaalin nopeasti, jotta päästään viuhkaa heiluttamaan. Joukkueen täysi lukui. Molemmat joukkueet täysin lukuisia. Kimmo Peltonen. Lahtelaispelureita Peltonen. Pelannut Lahdessa liikaa jo aikoinaan monta vuotta sitten. Tai käväisi liigassa, nyt sitten HPK-paidassa. Avaus lähtee pitkänä, mutta ei löydä omia. Somervuori tulee vauhdilla sieltä. Hänet ottaa Williams sinne. Sitten Pirnes ottaa kiekon. Ja Tappara jälleen nopeasti alas liikkeelle. Tappara sieltä omasta päätöstä pyrkii nopeasti liikkeelle. Ja kiekko tulee vähän onnekkaastikin, mutta se tulee ja se herättää sinne. Ja se herättää sinne sellaisella voimalla, että se on Esa Pirnes, joka täräyttää. Ja tämä on kyllä HPK:lle paha paikka nyt. 2.37, kun Pirnes täräyttää. Ja se on jälleen juuri se kuuluisa ylämummo. Näin on. Pirnes 5-1 Tapparalle. Joo, siinä kiekko pomppii vielä sopivasti ja Pirnes tulee hyvällä vauhdilla kyllä, niin kuin tässä nähdään. Saa irto kiekon tosta. Suojaa erittäin hyvin, vie sisään se. Vetää liikkuvat taakse ja ampuu nopein laukauksen tuonne ylämummoon. Ja ei voi muuta sanoa Pietilälle kuin, että siellä se on. Esa Pirnes maalintekijänä, ja täällä alkaa olla suhteellisen hiljaista. 5-1, 2.37 pelattu kolmatta erää, ja nyt alkaa kyllä näyttää aika pahalle tämä homma. Se ei riitä, että tekee pari, niin niitä tarvitsisi tehdä 4 näitä maaleja, jotta oltaisiin tasoissa, mutta vielä on aikaa. Ei vielä sanota, miten tässä lopulta käy. Määttänen taistelee HPK-hyökkäjistä, sitten Kankaanperä, kiekko pysyy HPK:lla, Vuittek. Ja hyvä syöttö häneltä, nyt on sitä Vuittekia parhaimmillaan, nätti syöttö sinne. Se on Vladimir Šišák puolustaja, joka nousee maalin kulmalle. Ja Vuittekihän, tätähän on jo vähän odoteltukin, että herääpä Vuittek. Ja sieltä se tulee samettikäden lätty maalin kulmalle. Oli kaunis syöttö ja hyvin Šišák haki sen paikan, että ajaa sinne sisään. Ja kyllä tää sinänsä niin kuin uskomaton homma, maali hieno lätkysyöttö lähtee tosta noin. Pakki ajaa komeasti sisään ja siellä on, Draperi on voimaton. Todella komeita maaleja nähdään tänään, mutta
on toikin uskomaton homma, että maalin jälkeen vaihtoehto kajastaa heti. Että nämä on niitä yksiä hommia, mikä tarvitsi niin pystyä aina klaaraamaan noin maalin jälkeen vaihdot. Tähän teki pelille hyvää tämä maali. Tämä teki erittäin hyvää pelille. 5-2 ovat nyt lukemat Tapparan hyväksi. Vladimir Buitek, liigan pistepörssin kärkinimi, lisää hiukan saldoaan. Yksi syöttö lisää, niitä on nyt 29 niitä syöttöjä ja maaleja 12. Yhteensä tehopisteitä Buitekilla 41. Joten piikki paikka hänellä, mutta lisää tarvitaan. Ojanen, yksi tämän ottelun hahmoista heittämättä. Kiekko siitä keskialueelta. Vähän korkeuksessa sinne HPK:n päätyyn. Tappara vaihtaa Sebastian Sulkoon. HPK:n puolustajista täällä alhaalla. Hänkin muuten juuri kuuluu siihen sarjaan. Arvaa mihin sarjaan? No, taas tulla. Pelannut KK:ssa. Aivan. No niin, Savioille laitaan. Savioki takaisin Sebastian Sululle. Ja Sulku. Sieltä lähtee avaus. Vähän kuin aikoinaan. Niin, KK Saipa ottelussa. Joo, joo. Mutta onko mennään vielä sillä, että jos nyt pilkotaan, että monta kertaa, että sanotaan, että tilanne on tällä hetkellä 2-5. Niin monta kertaa pelaajat ja valmentajat pyrkii pilkkoon asiaa myös semmoisella tavalla, että siellä on jäljellä 16 minuuttia. Niin periaatteessa maali per 5 minsaa, niin ollaan outilla, eli jatkoajalla. Sitä kautta lähtee niin kuin harmoniin, mutta kyllä tähän kerhon tarvitsisi saada aika mikkelään vielä tuo yksi pöydässä ja kavennettua se ero kahteen. Somervuori ja Sulku pelaavat siinä. Kiekon menetys, Sulku ahdistettuna, ei saa kiekkoa, takaa tulee Sami Venäläinen, hyvät harhautukset. Ja sitten kiekko tulee Nedvedille, ja Nedved lähtee haastamaan Tapparan puolustusta. Jättö takaa nousevalle Miettiselle, Miettinen nostaa rystyltä kohti referin maalia, mutta siellä ei ole HPK-pelaajaa. Ja näin Tappara purkaa HPK päätyyn, tulee pitkä kiekko tästä tilanteesta, 4.31 pelattu. Kolmatta erää, 2-5 lukemat Rinkelinmäellä. Joo, ja nyt tulee myös mielenkiintoinen nähdä, että rupeeko valmentaja Jalonen sitten oikein koutsaa todella huolella, koska niin kuin Somervuori miettii, on todella kuumia tällä hetkellä. Muitakin näytti äsken kerrassaan kauniin lättysyötä, missä tuli pörsä. Että saattaa olla, että alkaa vähän kaventaa rivistöjä. 29-vuotias Määttänen KPK-aloittajaksi. Ilves-lähtöinen pelaaja Määttänen vaihdetaan pois. Siihen tulee Buitek, jonka isä Vladimir Senior valmentaa Lokomotiv Jaroslavissa Venäjällä, ja nyt tulee hyvä pompi sinne kohti Reiperiä, mutta tänään on Reiper kyllä kuuma, niin kuin Juti totesi. Kiekko pysyy HPK:lla, Buitek kaatuu sinne omia aikojaan. HPK selkeästi muuten sai kumman piristysuuskin aina tuo maali, siitä tulee mukavasti. Kyllä ja varsinkin kotona vielä, niin kyllähän nyt kerho pelaa sellaista peliä, mitä sitä kotona niin odotetaan, että aktiviteetti korkealle, karvataan ylhäältä. Mennään oikein kunhan vaan rockerolli toimii. Tässä nähdään sitten tämä Buitekin hätty, joka tipahtaa ihaltavasti. Oli kaunis syöttö, kyllä kerrassaan niin korvien välissä kanssa homma toimii, koska pystyy vähän niin matemaattisesti jo laskemaan, mihin kohtaan sen pudottaa. Ja laukaus tulee heti aloituksen jälkeen sieltä Kuharczykilta. Reiper tiputtaa nopeasti kiekko takaisin peliin. Tappara vaikeuksissa hienoissa vaikeuksissa omalla alueella, kun Kuharczyk vääntää vahvasti maalin takana. Syöttö sinne maalin eteen. Jatkaja ei nyt kuitenkaan tällä kertaa ole. Jälleen keskialueelle Tuukka Mäkelä. Isokokoinen tämä Mäkelä, nuori puolustaja toiseen laitaan. Mutta Kuharczyk ei kiekkoa saa sitten Reiper. Ja takaa tulee Tappara puolustus. Mutta huono avaus, lopulta menee kuitenkin omille. Ojanen ottaa jalkakitalla homman mukaan, mutta toisella puolella Hassinen, nopea Hassinen on ehtinyt hiukan paitsioon. Joo, siinä tuli syöttö Ojaselle kyllä taakse ja Hassinen oli täydessä vauhdissa laidalla, niin mentiin vähän kuin hidastettu elokuva ja Hassan meni jo 3 metriä paitsioon, kun Janne joutui hakemaan sitä kiekkoa niin takaa. Jukka Rautakorpi, 38-vuotias. Pitkällä suunnitelmalla, pitkäjänteisellä työllä Tapparasta tekemässä kenties sitä himoittua mitalia, siis hän hakee, eli mestaruutta, mutta se nähdään vasta huhtikuussa. Vielä on paljon aikaa jäljellä ja mitä vai voi tapahtua tässäkin ottelussa. Aalto purkaa laitaa pitkin keskialueelle, mutta vastassa on Tappara, joka karvaa nyt syvältä. Ja sitten on miehiä siellä Mika Pietilän alueella, maalivahdin alueella, ja siitä aloitus keskialueelle. Joo, tässä ollaan kyllä tänään näistä todella aktiivista pelaamista, ja se on ollut kyllä hyvä, että aika hyvä TV-matsi, meillä on tullut maalia. Aika hienoja semmosia, ja tästä tulee vielä kerran tää kuitenkin kaunis lätty. Reiper ei se oikein nähnyt, koska se lähti, ja sen takia se oli vaikea, ja hienosti pistää kyllä pakki sisäkin sen tonne
pömpeli, että kaunis. Kankaan perä omasta päädystä, HPK päädystä. Syöttöi tavuta Omeaa ja tuli vähän pahastikin sillan päälle, joka oli seisovilla jaloilla siellä. Sitten Sisak yrittää uudestaan äskeisen upean maalin tekijä. Saviolta pomppii kiekko pahasti epähuomiossa sinne Pietilälle. Ja Pietilä ottaa sitten tilanteen haltuunsa ja katkaisee peli. Sisak heitti kevyen kivan lätyn tuohon Saviolle ja tuli seitsemällä pompolla. Ei oikein tiedä oikein mihin se pomppii, mutta Pietilä oli hereillä ja pani breikin tohjaan. On aloitus täällä HPK päässä. Virnes aloittajaksi Tappara pelaajista. Kankaanperä on siellä sitten lopulta aloittajana. Ei tietysti vaan Miettinen on aloittajana. Välivaara, häntä ahdistaa Somervuori. Miettinen. Antti taistelee. Miettinen kovasti siellä kiekko keskialueella Tapparalla ja jälleen tulee Tappara vauhdilla. Hyvin katkoo kuitenkin nyt HPK puolustus. Tai oikeastaan hyökkäys on Nedved, joka on katkossa. Mäkelä, häntä kiertää Tappara pelaajat. Rystytä lähtee myöskin Williamsin ohjaus kohti Pietilää, mutta ei onnistu, eikä onnistu myöskään HPK lähtöjä. Jälleen tulee laukauksia kohti Pietilää, välissä on Mailo ja ollaan vähän sekaisin, hiukan kuponkin sekaisin molemmilla joukkueilla. Oikein valmista löydy, Tappara kuitenkin painaa herkeämättä päälle, sitten takaa tulee Somervuori, joka laittaa nämä kuuluiset pikkuiset jalat liikkeelle, ja siitä lähtee Somervuori polkemaan vauhtia. Lähteekö haastamaan, ei vaan vetää kaukaa, suoraan kohti Draperia. Jonka kilvestä kiekko räpsähtää takaisin pelattavaksi ja uutta tulee toiselta puolelta. Jälleen ollaan keskialueella. Sebastian Sulku nopeasti avaa, Sulku pystyy sinne Keenikille, mutta Keenikki ei pääse vauhtiin takaisin Sululle ja Sulku keskialueelle, jossa on vastassa Miska Kangasniemi. Hassinen on tullut jäälle ja hänellä alkavat jalat käydä toiselle puolelle. Ja nyt menee vähän kuin... Nyt vähän suorastaan vähän kuin tenniskisoissa tämä homma. No. Sebastian Sulku edelleen jäällä. Kohta 8 minuuttia, kolmatta erää pelattu. 3 maalin johto Tapparalla, sarjakärki Tapparalla tässä ottelussa. Tästä tulee paitsio ja nyt saadaan toivottavasti rivit vähän järjestykseen. Joo, siinä mentiin taas pitkä pätkä ilman katkoa ja tämmönen peli tietysti suosii semmoista joukkoita, joka on nyt 3 maalin johtoasemassa, että pääsee vaan antaa kellon käydä ja pistää jalat liikkeelle ja tehdä vaan töitä. Mutta olisi kerran ehdotus saada painopiste tuonne Tappara päätyyn, jos ne aikoo päästä tähän peliin vielä oikein tosissaan mukaan. Sisak. Ja häneltä harhasyöttö ja näin tulee Tapparaa ja koliseeko jälleen? Ei, Mäkiseltä kiekko karkaa. Mäkiseltä tulee syöttö siihen, mutta hän menettää. Ulbeck taistelee kovasti täällä Tappara-pelaajista Luomaan vastassa viivalla. Yhden upean maali tässä ottelussa tehnyt Mikko Luoma. Ja sitten Ulbeck ja uudestaan Tappara siitä keskeltä liikkeelle. Kukia tavoitellaan, tulee pitkä kiekko ja aloitus Tapparan päätyyn. Ei oikein saada semmoista kontrolloitua peliä aikaiseksi. Tapparallahan tässä niin kiire ei olekaan, mutta HPK. Ei, mutta molemmilla on kauhean halu niin kuin pelata ja tehdä töitä. Ja molemmat pelaa kyllä aktiivista peliä tällä hetkellä. Ja sinänsä niin kuin nähdään yrittelijästä hyvää jääkiekkoa. Jutin vielä semmoinen kysymys, kun itsekin olet täällä Rinkelinmäellä moneen otteeseen pelannut, niin millainen paikka tämä oli pelaajalla aikoinaan? No kyllä täällä, jos ei ollut hereillä, niin kyllä alussa tuli kyllä semmoista kyytä, että huuhaa hei ja ei muuta kuin hattuja, keppiä, uudet jaot, mutta niin kuin, ensimmäinen kymppi on niin tärkeä täällä, että siinä täytyy olla kyllä todella valmiina siihen pelaamiseen. Mutta on kiva pelata sinänsä, että on erittäin hyvä tunnelma ja se niin kuin syyttää, kyllähän pelaajat tykkää siitä, kun on mökää ja meteliä ja kaikki on niin kuin hommassa mukana. Ja sitten sikakatsomu pitää vielä, tämä lainausmerkissä sikakatsomu. Joo, niminen katsomun osa pitää huolen siitä, että myöskin puitti tulee aina ajallaan. Joo, ja nehän on kotijoukkoille hyviä, hyvin tärkeitä. Näitä pitää olla ilman muuta, Tappara Barkovi, mutta Shasha on liukunut vähän paitsi on puolelle tässä tilanteessa. Ja tulee pelikatko 8.53 ja Rinkelinmäellä on vähän semmoinen odottavainen tunnelma, niin kuin näkyy katsomustakin. Kyllä se pikkasen semmoinen meininki on nyt ja nyt tarvitsisi vaan jommankumman saada tuohon drivea lisää ja ennen kaikkea se kotijoukkue, koska niillä on 3 maalin takaa ja mutta kumminkin aikaa vielä runsaasti jäljellä. Rautakorvi piiskaa kuitenkin koko ajan omiaan, hetkeksikään ei ole varaa herpaantua näissä kuvioissa. Saattaa osua nimittäin leukaan hyvin nopeasti, jos täällä nostaa vähän liian aikaiseen selkää pystyyn. Sulku toiselle puolelle Teemu Aalolle. Divareissa pelannut Aalto on siellä Divarin All-Star-pakkeja.
Nyt on Aalto pinteessä, kun siitä tulee sitten Barkovi, hyvä jättö taakse ja laukaus lähtee. Ja Pietilä vaivoin saa tilanteen torjuttua ja Barkov pitää jälleen kiekkoa. Ja sitten löytää toinen porkkanapöksy, mutta nyt on sitten Pietilä edessä ja laukaus ei aivan ole semmoinen voimakas. Mutta joka tapauksessa jälleen osoitus siitä, että paikkoja rakennellaan. Kyllä, ja siinä oli kyllä taas Barkovin taidennäytettä, eli erittäin taitava pelaaja. Ja järjesti ensimmäisen paikan Tarvaiselle, joka veti Pietilä torjui hienosti ja sen jälkeen vielä harhautti kaverin sitä pois ja tarjoili vielä lisää niitä. Erittäin taitava pelaaja. Sisak, jolla tuntuu olevan aika nopsakat jalat tällä Vladimir Sisakilla KPK-puolustajalla. Ja saa hyvin jääaikaa nyt ja selvästi jääaikaa noussut tässä kolmannessa erässä todella paljon. Keni, hän saa myöskin hyvin jääaikaa. Nuori laitahyökkäjä liikkuu liukkaasti, mutta nyt tämän homman hoitaa. Tämän kiekon ottaa sitten Draper, Tom Draper. 35-vuotias maalivahti. Tosi hieno peli Keinikiltä tuossa kohtaa, kun ajattelee, että näkee, että ei ole etenemismahdollisuuksia, niin toimittaa kiekon maalille ja siitä katkoja tuosta uutta kutia putkeen ja aloitustappara päässä. Fiksu pelaaminen. Mike Harder, tämä uusi tuttavuus täällä Hämeenlinnassa aloitukseen. Numerolla 21 pelaaja vastassa on Ojanen. Joku varuutu kertoo, miten tämä aloitus hoidetaan. Ja Tappara sen hoitaa tämän aloituksen ja omasta päästä liikkeelle. Mutta syöttöpaikkaa ei oikein tule, se tulee vähän korkeuksissa. Lopulta Ojanen kiekon ottaa ja kun on nätti jättö ja sieltä tulee laukaus. Ja torjuu, Pietilä torjuu. Se oli Juhani Salanen, jolle Ojanen tarjosi siinä laukausupaikan näppärällä pikku jätöllä. Ojanen painaa kulmassa kovasti. OPK lopulta kiekon kuitenkin ottaa. Kuharczyk tulee sieltä ja pyöräyttää sen kohti hyökkäyssuuntaa. Mutta nyt käy Kuharczylle köpelösti, menettää kiekon ja Kangasniemi. Tappara puolustajista rauhallisesti kiekko laittaa pitkin sinne HPK-maalin taakse. Nyt on HPK:lla vähän pelimerkit sekaisin. Ojanen pyörittää tätä hommaa tällä laidassa. HPK pääsee katkoon. Peltonen. Timo Peltonen. 10,5 minuuttia pelattu, mutta syötöt eivät löydä nyt omia miehiä. Jälleen toiseen päätyy ja Mäkinen painaa sinne. Mäkinen, joka näissä laitahommissa on aika suhteellisen kova. Kannattaa hiukan sivusilmällä katsoa, jos Mäkinen tulee takaa. Tuukka Mäkelä. Ja Mäkelä pyörii siinä. Kuki ei voi kiekkoa ottaa, kun Aitsutilannus on syntymässä. Ja näin sitten Mäkelä. Nyt kaivattaisiin kyllä ryminää, ruuteen ryminää tähän HPK-hommaan. Tuleeko se tästä? Ei vaan Saviokin menettää ja Tappara lähtee vastaiskuun. Hyvä jättö taakse ja kiekko tulee sinne Mäkiselle. Ja Mäkinen siitä ujuttaa, mutta tällä kertaa menee vähän ohi. Ja nyt Sebastian Sulko sitten nostamaan HPK-hyökkäystä. Reilut 11 minuuttia pelattu, mutta kavereita ei ole ja hän joutuu vetämään heti keskiviivan ylitettyään kiekon päätyyn. Ja jälleen tullaan toiseen päähän. Nyt on paitsio ja tässä tulee pelikatko ja myöskin mainoskatko. Takaisin Hämeenlinnaan ja kolmanteen erään. Ritari Haariska on vähän lommoilla, kun Tappara on tulittanut ja johtaa tätä ottelua 5-2. 11,5 minuuttia on kolmatta erää pelattu. Tomervuorella kuitenkin alat käyvät ihaltavasti. Volttilähdöllä tullaan oman maalin takaa. Syöttö menee Sisäkille kyllä pahasti eteen. Siihen ei Sisäke ehdi. Sitten Somervuori tulee uudestaan ja nostaa sieltä vapeasti ja röyhkeästi kulmasta. Mutta tällä kertaa veto lähtee kohti Tom Draperia. Tai sitten Draper peittää hyvin. Katsotaanpa mitä kuvaruutu kertoo tästä oikein tarkalleen. Siinä tulee Mäntylälle virhe ja Somervuori ottaa sen välittömästi kiinni ja lähtee painamaan kohti maalia aivan oikein. Mutta sitten menee kyllä suoraan tuohon rintapanssariin toi skode, että Draperi pelaa kyllä hyvää peliä. Varmaa peliä. Mutta niin äkkiä nämä tilanteet muuttuivat. Tuossakin pikku löysyys tuli viivalla, pukkaus ja heti tuli kaverille maalipaikka. Määttäneen HPK-aloittajana siellä jäällä. Barkovin kentälinen on Tapparalta. Puolestaan jäällä. Puolustuksessa aika riskillä antaa siellä puolustus Tuukka Mäkelä nimenomaan kiekkoa. Ja niinhän siinä käy, että HPK omassa päädyssä menettää. Nyt näyttäisi vähän silleen, että alkaa vetoleikkiä tuosta loppua, mutta vielä tässä aikaa on toki 12 minuuttia. Tappara pyörittää nyt kyllä aika hallitusti sitä kiekkoa, sitten purku. Ja se on vähän tuommoinen hätäinen keskialueelle. Kangasniemi vastassa ja nopeasti heti toiseen päähän. Kimmo Peltonen ja sitten Sebastian Sulku tulee tänne omalle paikalleen katselemaan, mistä lähdetään hyökkäystä nostamaan. Alanen
Hyvät jalat omaava Alanen ahdistaa ja ottaa sululta kiekon pois ja Tappara karvaa sen jälleen ja Ojanen tulee ja nyt Janne vetää vähän kärkivipua, mutta tällä kertaa ei onnistu. Sulku nostaa HPK-hyökkäystä, mutta vähän loppuu potku kesken tuohon hyökkäys siniviivalle jälleen kerran. Teemu Aalto takaa uudestaan, yrittää sitten Antti Miettinen, mutta Miettisenkään syöttö ei löydä omia. Tulee pitkä kiekko, 12.55, ja Jutti kyllä nyt vähän näyttää sille, että alkaa niin kuin ämeidenlantalaisten ranka taipua. Joo, kyllä Tappara on tiivisti pysynyt on paketin kanssa tuossa keskialueella, ja ei siellä oikeastaan ole tullut pari sellaista höntyilyä tullut, mistä HPK on päässyt rakentamaan niitä paikkoja, mutta aika hyvin niillä on tuo puolustuspeli toiminut, ja sitten liike. Jalat liikkuu siellä koko ajan, kaverit tekee töitä. Kovasti tehdään töitä puolin ja toisin, kuitenkin vielä Koenig. Hänkin laittaa jalkoja liikkeelle, harhautuksia tulee. Syöttöpaikkaa ei kuitenkaan löydy, lopulta tulee yli viivan. Sisak laukoo, Draper näkee kuitenkin jälleen tämän tilanteen hyvin. Ja siihen isoon hanskaansa kiekko jälleen. Kyllä, mutta nämä aloitukset on erikoistilanteita, täytyy muistaa, että Tappara toinenkin maali tuli sitä erikoistilanteessa, kun Ojanen voitti aloituksen suoraan Luomalle. Luoma käveli sisään ja pani ranteet lukkoon ja siihen vilkkoi kaiken maailman valot. Nämä aloitukset on tällä hetkellä sellaisia pointteja, mistä Kerhon pitäisi pystyä rakentamaan, jos ne aikoo tulla vielä tähän pelin mukaan. Ja ehkä Vuittekilta, jos pelaajia nyt käydään, niin komea lättysyöttö, mutta jotenkin jollain lailla kuitenkin olisin odottanut tänään Vuittekilta enemmän. Mutta vielä tässä nyt on aikaa, mutta nyt ei taida enää tämän jälkeen olla, vai onko Pietilä? Kiekko karkaa hänen altaan ja missä se lopulta sitten on? Onko se siellä suojusten päällä vai suojusten alla? Siitä se löytyy, mutta joka tapauksessa jälleen tuli Tappara vaarallisesti. Sitten pientä osakuntien välistä keskustelua, mutta siitä ei sen enempää. Mutta tässä nähdään tämä vaarallinen tilanne. Sami Venäläinen pelaa paikan siihen Williamsille. Eivan Pirnekselle tietysti. Williams katselee täältä sivusta ja ei aivan ehdi tuohon. Siinä on puolustaja kantaa perän polvi edessä. Mika, katsos mihin kiekko jää. Se jää puolustajan alle maalivahdin alueella. Oikea tuomio tästä olisi ollut. No yleensä rankkarina huudetaan, mutta tietysti tilanteet vaihtuu niin nopeita, että näin ei sitä aina käy. Näinhän ne joku kirjat sanoo. Joo. Jos sääntökirja, joka sanoo. Niin, jos pakki sulkee kiekon maalivahdin. Aivan. Matka jatkuu. Jos pelitilanne olisi ollut sanotaan 5-5, 3-3, tämä olisi voinut olla melkoisen huudon paikka. Aivan. Barkov toiselle puolelle Tarvaiselle. Yksi maali tässä ottelussa. Tarvainen, nyt on liikaa miehiä edessä. Tästä ei valmiimpaa tule. Koenigille toiselle puolelle. Sitten Peltonen, ja Peltonen pyöräyttää keskialueelle. 6 minuuttia varsinaista otteluaikaa jäljellä. 5-2 johtaa Tappara. Ja kyllä tämä alkaa olla puitua viljaa. Toiselle puolelle Aalto ja Sulku, ja syötöt ei oikein löydä nyt omia. Kritiikki on armotonta myöskin täällä katsomun puolella. Plus lukkoottelusta tietoa, väliaikatietoa. 56 minuuttia siellä pelattu. Kari Kalto on vienyt espoolaisryhmän Lukkoa vastaan 3-0 johtoon. Korkeata mailaa näyttää tuomari. Peli kuitenkin jatkuu. Eipä se jatkukaan, vaan se viheletään poikki. Joo, jalotus tulee HPK:n päähän. Ja tässä ei oikeastaan enää ole jäljellä kuin 5,5 minuuttia, vai miten niin oikeastaan, ei joku jäljellä 5,5 minuuttia. Ja kyllä nyt tarvitsisi HPK saada pari nopeata maalia, että alkaisi tulee tämä yleisö siihen taakse ja kunnon drive päälle. Mutta Tappara on puolustunut kyllä todella hyvin tämän läpi koko ottelun, mutta varsinkin tämän viimeisen 10 minuutin kolmannessa erässä, mitä ollaan mennyt. Miettinen ja Ojanen avasta kajautuksessa. Kiekko aloituksesta Miettisen aloitusvuoton jälkeen Nedvedille. Nedved, Somervuori. Kovasti on Somervuorikin liikkunut ja tehnyt töitä ja paikkojakin on ollut, mutta ei vaan ole mennyt, ei vaan ole mennyt. Ei, mutta kyllä ne pojat kumminkin tuommoinen työnteko on, niin silloin yleensä kyllä tapahtuu jossain kohtaa. Ja hyvin on palannut tääkin kaveri. Vai kohtuullisen hyvin, Ojanen tulee sieltä jälleen näitä Tamperelaan sikoneita yksi. Siihen kun lasketaan mukaan vielä Oksanen ja Jalo ja Jutila, niin siinähän niitä on jo. Ja täältä tulee Somervuori jälleen, laukaus lähtee. Kyllähän tuon Somervuoren perissä kerrassa niin on mun mielestä sekin hyvä puoli, että ei anna kaveri kyllä periksi missään kohtaa ja tekee kyllä kauhean määrän töitä. Tsemppaa loppuun asti. Määttänen taistelee nyt puolestaan 4,5 minuuttia hetken kuluttua otteluaikaa jäljellä. Ja menee vähän nuhjaamiseksi siellä laidan lähettyvillä. Ja siitä sitten vihelletäänkin pelikatko.
ihan oikein tuomari, ettei tästä mitään. Nokkapokkaa ja turhaa sähäläystä nyt tähän hyvän pelin päätteeksi sitten vielä sillä, että antaisi liikaa painia jätkiä tuolla laidalla. Ja kun sarjataulukkoa katselee tämän ottelun jälkeen, ei nyt vielä maalalla mitään, mutta joka tapauksessa no maalaillaan nyt kuitenkin, eli Tappara nousee tällä voitolla tässä ottelussa tämän ottelun jälkeen 49 pisteeseen. Ja silloin sitä eroa on HPK:hun 6 pistettä. No joo, mutta tää on niin nopea peli tää kiekko, että tässä on vielä. No ei se 4.5 minuuttia. Kyllä se nyt tältä päivältä näyttäisi olevan kuitenkin aika selvä, mutta mielelläni käännän tämän kyllä tämän kelkan toisinkin päin, jos kerran homma näin käy. Jälleen pelikatko, 15.44 pelattu. Kolmatta erää. Toi on kyllä yksi ääretön vahvuus, mikä Tapparalla tänään on ollut, että ne on pystynyt tätä laajaa materiaalia pyörittää tasaisen, paitsi sen tokassa edessä, kun tuli se jäähysuma 3 peräkästä kakosta, niin muuten ne on pystynyt kyllä hyvin pyörittämään. Siitä tulee jälleen paukkua ja sitten rauta kilahtaa. Pirnes on jatkamassa siinä ja osuu tolppaan. Keskeltä tulee Rajamäki toiselle puolelle Vuittekille, mutta Vuittek ei saa kiekkoa haltuunsa. Ja sitten tulee takaisin Aallolle. Aalto nopeasti pystyyn, hyvä ajatus Aallolta, mutta ei aivan ole lapoja jäässä siellä. Ja jälleen tulee pelikatko, vajaat 4 minuuttia jäljellä otteluaikaa. Ja lukemat siis 5-2 Tapparalle. Ne ovat tylyä kertomaan siitä, että joukkue on siellä paikalla, millä se tällä hetkellä kuuluu. Joo, tietysti jos tähän tahtiin mennä, niin aika hyvillä mille voi poitellakaan huonolla, että raketteja toimii. Kauden tässä kohtaa. Kauden tässä vaiheessa voidaan ampua hyvillä mielin raketit taivaalle. Sisak, HPK-puolustaja vastassa siniviivalla. Jollain lailla tykkään tuosta Sisakin pelistä muuten puolustaja. Tuli jäähy. Ja nyt tulee rangaistuksia. Tulee Tapparalle rangaistus. Pietilä herää viimein omalta maalitaan. Ja katsotaanpas. Laita taklaus. Näyttää Pakaslahti, 16.29. No niin, ottaako Molarin pois? Kangasniemen Miska lähtee, tästä tulee tää taklaus. Miska on voimakas pelaaja ja siinä lähti. Siinä jää Kuvartsik väliin. Kuvartsik ei varmaan oikein oottanut tuota taklausta ja kyllähän se laitaa päin siinä lensi, mutta se oli vahvemman laki ja tuomari pani tän näin ja kyllä otti Molarin pois. Ja Molari pois? Niin. No niin, nyt alkaa olla vähän pelin makua tässä hommassa. 3.5 minuuttia jäljellä ja HPK:lla nyt sitten oikein ylivoimaa Urakalla, kun Kangasniemi siis rangaistusaitiossa, HPK maali tyhjänä. Ja katsotaanpas, ketä siinä HPK:lta sitten Somervuori, Miettinen, Nedved, Vuittek, Aalto ja Sebastian Sulku. Ja Jukka Jalonen jakaa täällä ohjeita vielä. 6-4 vastaan ja pelikatkoja tulee nyt aika tiheään, mutta aloitus säilyy kuitenkin edelleen Tapparan puolustusalueella. Kyllä, nämä aloitukset tulee olemaan tärkeitä tässä. Tässä on kumminkin 3 minuuttia 16 sekkaa jäljellä, 6-4 YV. Luus Lukko 4-0 Lallisa, koomaalintekijänä, tästä lähtee laukaus. Reitteri ei tiedä, missä kiekko on. Hetken aikaa ja se on uimassa sinne kohti Tapparan maalia, mutta eipä mene. Siinä meillä Hassinen tehdään oman pörsin. Meinas tulla jälleen maali ja nyt tulee sitten Hassinen sitä keskeltä, tyhjä maali on. Tarjoileeko Hassinen vielä? Tarjoilee ja sinne se uppoaa. Jyrki Välivaara ja tämä on sitten se kuuluisa kuparinaula tarkkuun. Elikkä 6-2. Mutta Hassiselta jälleen tyylikäs pelaaminen. Niin no sitä niin. Ersi toi Ojasen jännen loistava pelaaminen tuossa viivalla. Sekin. Tähän toimitti sen kiekon Hassiselle ja sitten Hassin tämmönen vähän epäitsekäs pelaaminen. Välivaara seuraa erittäin hyvin tilanteen mukaan. Turha jäädä makaalle tuonne, vaan mennä panee sitten löysä pois ja leikki on loppu tältä osin. Tosin vielä 3 minuuttia jäljellä. Onhan tässä vielä 17.03. 17.03. Nyt tulee tää kun Hasanen, kato. Tolppaa veti Hassinen, niin. Ja siitä kun mennään vielä 15 sekkaa eteenpäin, niin tehtiin toiseen päähän maalit. Näin nämä tilanteet vaihtelee. Välivaara ja tähän maaliin sitten syöttäjäksi Hassinen. Ja tuliko siihen vielä? Tuli vielä Ojanen. Tuli myöskin Ojanen, joten 4 tehopisteen iltaa Janne Ojaselle tässä. Ja
kun niitä tutkapareja ennen ottelun alkua katsottiin, eli Ojanen, Hassinen ja Miettinen, Somervuori, niin puhdas voitto menee nyt Ojaselle ja Hassiselle, jotka ovat tehneet tuhoisaa jälkeä tässä ottelussa. Kyllä, mutta ei ole kyllä huonosti palannut Miettinen, Somervuori. Ei missään nimessä. Ojan on tehnyt kauhean määrän töitä. Ei missään nimessä, kuuluvat joukkueensa selkeään parhaimmistoon tänään. Kyllä. Yksi pettymys on kyllä minulle ainakin Vladimir Vujtekin peli tässä ottelussa. Puhut, mitä puhut juuri? Niin, no kyllähän lupa odottaa enempää, kun katsotaan, että pistäpä sen kärkimies. Mutta se menee välillä näin. Tappara vahva neljän kentän pyöritys on ollut tänään liikaa. Kenttä kuin kenttä, niin homma tuntuu tällä hetkellä toimivan. Kankaanperä. Kyllä, ja sitten mikä jos katsotaan vielä niin, että yksi mikä iso ero tänään on ollut tällä pelillä, niin tuo ylivoiman pelaaminen. Että Tappara on rankassut niistä elämää. Kerholla on ollut riittävän määrä ylivoimaa. Muun muassa kolme ylivoimaa peräkkäin. Katsotaan, että Reipperi nyt pyörii. Reipperi pani pienen Sirkus Sarjolan päälle, meni tuonne maalin taakse ja jäi vielä jumi ja blogiikin sinne. Tässä Jani Hassinen pelaa epäitsekkäästi ja välivaaralle paikka ja siitä välivaara tyhjiin. 6-2 numerot. Puolustaja Jyrki Välivaara. Jypin miehiä hänkin lähtöisi, niin kuin Tapparassa aika moni pelaaja. Määttänen aloituksessa. Määttänen toimittaa kiekkoa sinne päätyyn. Rajamäki taklaa voimakkaasti siellä vielä. Määttänen tulee itsekin sinne perään vielä touhuamaan. Barkovi katselee siitä sivusilmällä. Puistola taistelee kovasti siellä. Ja sitten kiekko sisäkin kautta aina tänne HPK päätyyn. 1.5 minuuttia ottelun varsinaista peliaikaa jäljellä. Vujtek, Vladimir Vujtek turvailee siinä, ja sitten Vujtek tulee, nyt on tilaa vähän turvaillakin. Homma on jo selvä. Määttänen, ja laidasta lähtee laukaus. Sitten Luoma tulee sieltä ja yrittää purkaa, ja purkaakin keskialueelle. HPK päätyy, ja sisäk painaa sinne perään, hän tahdistaa Hassinen. Hassinen taistelee loppuun asti ja antaa paikan vielä Ojaselle, ja Jutti. Ei nyt ihan turhaan kuitenkaan kehuttu. Ojanen, Hassi. No ei, kyllähän se on jäätävä ollut taas tänäänkin, mutta kyllä mä yhtä mitä tuo sisäkki teki tuossa. Hassinen meni todella hyvin, karvas kiekon kauniisti pois siitä. Sitten katsokaa nyt tässä kohtaa näki jo, missä Ojanen tulee, heittää rystyn tuohon noin. Ja Janne pistää länget tuosta sitten. Noin. Ei noita velikuntia kannata päästä kyllä kauheasti tuonne häiriin, kun jälki alkaa olla aika tuosta. Että se rupeaa olemaan nimittäin sitä hommaa, että Ojasella on tässä ottelussa nyt... Onko niitä 5? On, 2+3, joten... No niin se vaan, matka jatkuu. Näin ja se vaan on, eli kyllä Ojanen Hassinen on tänään ollut edelleen huikeassa vireessä tämä kaksikko. Täytyy sitten nostaa vielä tietysti tuo Draper tuolta maalilta. Kyllä, ehdottomasti tähän mukaan tähän hommaan. Joo. Ja nyt on taululla kyllä kylytukemat, ne ovat Tapparalle 7-2. Kun viimeinen minuutti pyörähti tässä ottelussa käyntiin. Joo, siinä oli kyllä Hassisen Janilta kerrassaan upea karvauspelaaminen. Syöttäminen Jannille, Janne teki kauniin maalin. Kyllä siinä on kaksi semmoista helmeä tänään, että valmentaja voi olla kyllä tosi tyytyväinen poikien suorituksen. Hyvin Janne katsoo vielä maalivahti tulee ulos ja siinä on längissä on se reikä, mistä toimitetaan kiekko pörssiin. Pietiläkään ei tänään huonosti ollut tällä HPK-maalissa, sekin täytyy muistaa kuitenkin. Ei. Kyllä ne on ollut niin semmoisia paikkoja, mistä voi niin kokonaisuutena kenttäpelaajat ottaa aika ison piiskan niin itselleen. Somervuori menettää ja sitten jatkotilanteesta Tappara vielä lähtee. On ahnalla pelipäällä tänään Tappara, kyllä täytyy myöntää. Ja mikä se on raketteja ampuillessa tämän jälkeen. Savioille kiekko tänne maalin taakse, Peltonen. Siinä tämä kehumani sisak tuossa äskeisessä tilanteessa pelasi kyllä vähän löyhästi sen homman, eikä ollut enää oikein tosissaan. Se ei kyllä vähän sitä arvoa, etteikö Hassinen olisi pelannut upeasti sen tilanteen loppuun asti, mutta ehkä siinä oli vähän sitäkin jo allistuneisuuden meininkiä. Kyllä, jos se turhaa löysyltä tunnetta. Summeri soittaa, Rinkelinmäki on aika hiljainen paikka juuri tällä hetkellä, kun Tappara on tylyvierailija, sarjakärki porskuttaa hurjalla vaihteella eteenpäin. Kuvaruudussa näkyvät luvut 2-7. Tapparalle 5 maalin selkeä voitto ansaitusti tässä Hämeen paikallisottelussa. Ja Tappara ottaa nyt sitten
kolmannen voiton, joukkueiden kolmas kohtaaminen, aiemmat voitot 4-3, 4-2 ja nyt sitten 7-2. Ja Janne Ojanen tämän ottelun parhaana pelaajana palkitaan. Se ei mene kauheasti ohi tuo homma. Ei me kyllä, Janne oli tänään kyllä todella loistava ja näytti kyllä hyvää kapteeni esimerkkiä koko joukkueelle ja pisti kyllä sitä kerran. Nyt on varmaan kaikki pimpulat, mitä tuonne jaetaan, niin Janne vielä sitten himaa tosta ja huikea suoritus pojalta. Ja Ojanen käy edelleenkin pokkaamassa lisää niitä palkintoja niin, että hyllyt notkuvat. Ja tässä nähdään tämä Hassisen kova uurastus siellä laidassa, mutta meillä on jo Tapparan valmentaja Jukka Rautakorpi siellä valmiina haastatteluun, joten mennään kuuntelemaan. No niin, onneksi olkoon, loistava voitto. Valmentaja voi varmasti olla täysin tyytyväinen tällaisen pelin jälkeen. Joo, ensimmäinen erä oli vaikea. 2 lyömaalia saatiin tehtyä, että se oli auttoi meitä ja sitten Trepperi oli sanotaan mun mielestä loistava tänään siinä vaiheessa, kun HPK oli hyvä, että otti aika paljon kaveri aseita pois, että peli vanhentesi tietysti tuli kaverilla turhautuminen selvästi ja peli meni vähän tuossa pelaaduksi, mutta vieraskentällä kohtuullisen hyvä esitys, sanotaan näin, mutta oli kuitenkin vaikeatakin tänään. Aivan, mutta erikoistilanne pelaaminen varmasti saa täydet pisteet tänään. No joo, kyllä vähemmän saatiin ylivoimaa pelata kuin kaveri ja huomattavasti vähemmän, mutta silti pystyttiin tehokkaammin niitä tekemään ja alivoima oli, se oli ehkä kans varmaan mainitsit, niin on hyvä kyllä, että se perustuu liikkeeseen ja paineeseen ja työntekoon, yksinkertaisesti työntekoon. Voitto kärkikamppailussa, sieltä voi nostaa varmaan useampia nimiä, mutta jotain täytyy kyllä sanoa tuosta kokeneesta konkarista nimeltä Janne Ojanen. Joo, kyllä Janne on mun mielestä ollut hyvässä kunnossa tällä hetkellä ja itseluottamus on hyvä ja tietysti joukkue ja viisikko pelaa hyvin, niin pelaaja pystyy sillä pelin sisällä niin kuin toteuttaa itteensä. Ja mutta niin kuin sanoin, niin tämä oli yksi peli ja tämä oli eka erä vaikea, mutta sitten oli Ojanenkin hyvä sen jälkeen. Jonkinlaista spekulointia käytiin jo ennen tätä ottelua Tapparan pelityylistä, tuomarilinjasta ja sen sellaisesta. Vaikuttiko se, näkyykö se mitenkään tänään missään? No sanotaan, mun mielestä nämä asiat on sellaisia, että kyllä näistä omasta pelaamisesta ja omasta pesästä löytyy kyllä mun mielestä niin paljon työtä, että jos tässä aletaan niin kuin toisten pesää ja itse jääkiekkoa niin kuin voimakkaasti kritisoimaan, niin kyllä silloin mun mielestä peiliin pitäisi katsoa aika vahvasti. Että kyllä kysymys on kuitenkin pelaajien pelistä, ei valmentajien pelistä. Että nämä pelaajat pelaa ja meidän pitää olla rehellisiä pelaajia kohtaan. Ja mun mielestä tänäänkin kuitenkin liikkuvampi joukkue pidemmän päälle, että peli vei vaikka oltiin kaseras vaikeuksia. Mun mielestä tämä on niin kuin, mä en ymmärrä tuollaista, että tekeminen on ainoa asia, mikä mun mielestä ratkaisee tuolla Kaukolassa. Hyvä, kiitoksia. Pelaajat pelaa ja Timo ja Juti jatkavat. Käyhän se niinkin. Sehän oli varsin osuvasti todettu. No, Timo ja Juti. Joo. No, sattuu näitä. Jos nyt sallittiin vähän tässä kuitenkin. Niin. Sallit. Joo. Hyvä. Elikkä katsotaan ottelumaalit kuvanauhalta seuraavaksi. Tässä näin. 1-0 maali ja Tapparan maalintekijänä Jani Hassinen ja syöttäjänä tässä oli Janne Ojanen ja avauserä oli pelattu 12.55. Joo, siinä tulee tullalta, oli mennyt maila rikki ja sitten osuu vielä tuossa Hassisen hyvä laukaus, niin Määttäsen luistumia muuttaa ilkeästi suuntaan. Mutta kumminkin, suoraan syötöstä hyvin rakennettu maali, Janne antaa hienon syötön Hassinen vettään suoraan syötöstä ja ampumalla nämä maalit monta kertaa tulee. Näin. Toisessa erässä nähtiin, avauserässä nähtiin toinenkin maali, Mikko Luoma 2-0 ja jälleen Ojasen syötöstä aloitusvoitosta. Elikkä se oli 2-0 avauserän jälkeen, Tapparan johto molemmat maalit, ylivoimamaaleja siis. Ja niin kuin valmentaja Rautakorpi totesi, niin ylivoima oli tänään kohdalla. Kyllä, ja tuossa oli Ojasen aloitusvoitto 100-0, Luoma ottaa hyvin löysä pois, tulee sisään ja painaa kauniisti maalia. Sitten olemme toisessa erässä, 28 sekuntia ehtii vain kulua, kun Ojanen jälleen pahan teossa. 3-0 syöttäjät Hassinen ja Alanen tässä maalissa. Siinä tekee Hassinen kauhean työmäärän tuolla ja sitten Janne saa sen kiekon tuohon ja harhauttaa hienosti ja tekee hallitun maalin tuossa. Nähdään vielä ottaa hyvin haltuun sen vieteri rystyllä maalivahti jäissä. Sitten pistää justiin kainalosta kiekon sisään ja ei voi Pietilä tollekaan maalille yhtään mitään. Tollekaan ei voinut mitään. Makkonen löi löylyä lisää ja sitä tuli. Marko Ojanen löytää Jussi Tarvaisen ja Raitin mailla heilahtaa. Tarvainen
vie Tapparan tässä vaiheessa, kun toista erää oli pelattu 6-21, 4-0 johto. Kyllä, ja loistava laukaus Tarvaisen Jussilta kerta kaikkiaan suoraan syötöstä. Koulumaali oikein tuonne yläpömpeliin, ja ei tuossa maalivahti voi kuin ihmetellä, että mistä nämä pääsee kerta toisen jälkeen pommittamaan tuommoisia kuten. Kova veto. Kova veto. HPK pääsi peliin mukaan toisessa erässä hetkeksi. Sommervuori syöttää ja tuttapari Miettinen laukoo tarkasti alakulmaan. 4-1 olivat lukemat toisen erän jälkeen. Kauhean rapiikin tuolla Treipperin maalilla ja suoraan syystä oleva laukaus, niin ei mahtanut mitään. Ja sitten tulee lisää ja se oli Esa Pirnes kolmannessa erässä 2.37. Pirnekselle tulee irtokiekko ja tarkka laukaus yläkulmaan. Ennen kaikkea vielä nopea veto tuossa hyvin suojassa. Otti haltuun hienosti suojaskiekon. Nopea laukaus tuonne ylämummoon ja ei voi veskarittaa tällekään yhtään mitään. Ja tässä myöskin sitten sanottaisiko näin, että yksi illan kauneimmista maaleista. HPK Guitek väläyttää Sisak nousee puolustajan tontilta ja 2-5. Joo, siinä oli hyvä lähtö tonne ja pakki ajo todella komeasti sisään. Ja Treipperi ei ihan nähnyt missä kohtaa se syöttö lähti. Et komea maali tämä. Ja se oli 3-0-1, kun oli kolmatta erää pelattu. Ja tässä tulee sitten tyhjään maaliin. Hassinen pelaa välivaaralle. Tänään edesi se Ojasen Janne hieno pelaaminen tuo omalla siniviivalla. Janne uudas oman roppansa, toimitti kiekon keskellä, jonka Hassinen sitten haki ja pisti välivaaralle. Että siinä oli Jannekin vahvasti mukana. Ja tässä sitten 7. maali Hassinen tekee taas jälleen väkevän esityön. Janne Ojanen illan toinen maali. Ja loppunumerot 7-2, illan sankari Ojanen haastattelussa. Illan sankari todellakin, taisi olla aivan täydellinen ottelu sekä joukkueelta että itseltäsi. No kyllä, siellä oli monta sankaria tänään, että varsinkin Treipperi piti mitä pystyssä kyllä alussa, että otti aika uskomattomia kiinni. Hämeen herruus, kärkikamppailu, 5 tehopisteen ilta. Oliko se niin helppo peli, miltä nuo lukemat näyttävät tuolla taululla? No ei ollut siinä vielä Hassinen mennä tehdä omiin siinä yhdessä kohtaa, että se olisi ollut vielä jännä loppu, mutta sitten se repsaati tuossa, että numerot ei ole kyllä ihan semmoiset, peli oli vähän erilaista, mitä numerot näytti. Mutta kaiken kaikkiaan tästä on aika mukava lähteä ampumaan raketteja taivaalle. No, tämä oli hyvä, vuodelle hyvä lopetus, että nyt täytyy vaan tähdätä seuraavaan vuoteen. Hyvä, kiitoksia. Ja se on todellakin Mika ja Timo, jotka jatkavat tästä eteenpäin. Näin, ja tässä sarjataulukko siis. Kärjessä nyt Tappara, 33 peliä pelattuna. Tapparalla 49 pistettä, Jokerit HPK, Pelikaans seuraavat 43 pisteessä. Ottelumäärät eivät ole aivan tasoissa, mutta ne siitä tasaantuvat. Ja siinä siis tämä. Ja nyt aivan homma alkaa olla selvä. Jutti, koko ajan olet puhunut rakettien ampumisesta. Onko raketit hommattu? Kyllä raketit on hommattu ja huomellakaan eräjähtelee, mutta missä me ollaan ensi sunnuntaina? Entäs suojalasit? On, ne on aina mukana. On. Ensi sunnuntaina ollaan jälleen kärkikamppailu. Silloin on Lahti paikkana ja Pelikaans Jokerit. Joten kannattaa pysyä kanavalla ja oikein hyvää uutta vuotta kaikille katsojille. Hyvää uutta vuotta. Näkemiin. Moi.